Hei, olet lämpimästi tervetullut mukaan tähän Ikäakatemia-webinaariin. Tämä webinaari toteutetaan Vanhustenviikon keskiviikkona ja tänä vuonna Vanhustenviikkoa vietetään teemalla Yhdessä luontoon, joka iän oikeus. Tänään me katselemme luontoa ehkä nyt ikkunoista ja mahdollisesti sitten kahvitauolla voit käydä vaikka pihalla sitä luontoa ihastelemassa. Mutta webinaarimme toteutetaan tällä kertaa Saimaan ammattiopiston auditoriosta. Ja täällä meillä onkin jo paikalla webinaarin puhujajoukko. Minä olen Sari Hokkanen ja työskentelen tällä hetkellä Ikäystävällinen Etelä-Karjala-hankkeen projektipäällikkönä ja toimin tämän webinaarin juontajana. Webinaarin ohjelmasta näette, että olemme saaneet vaikuttavan asiantuntijajoukon jakamaan tietoa ikääntyneiden hyvinvointiin, turvallisuuteen, toimintakykyyn ja osallisuuteen liittyen. Webinaarin runsaasta osallistujamäärästä johtuen valitettavasti sinun ja meidän esittäjien vuoropuhelu tämän webinaarin aikana ei ole mahdollista. Mutta webinaarin päättyessä toivomme sinulta palautetta ja webinaarin chat-kenttään ilmestyy palautelinkki. Kiitos siitä. Webinaarimme myös tallennetaan ja webinaarin tallenne julkaistaan viikon kuluttua Saimaan ammattiopiston YouTube-kanavalla. Tässä kohtaa haluaisin kiittää meidän webinaarin moderoijia, Saimaan ammattiopiston IT-tukihenkilöopiskelijoita Jereä, Eeliä ja Joelia sekä opettajia Mikaa ja Satua, samoin toista Mikaa. Kiitos siitä. Teidän avullanne me tätä webinaaria tänään toteutamme. Yhdessä me voimme aina enemmän. No niin, minulla on ilo kutsua ensimmäisenä meidän hyvinvointialueen johtajamme Sally Leskinen tuomaan tervehdyksen tähän webinaariin. Tervetuloa Sally ja ole hyvä. Tervetuloa tänne webinaarin pariin ja tervehdys myös hyvinvointialueen puolelta. Muutamalla sanalla avaan hieman sitä, että minkälaisia ajatuksia ikäihmisten palveluihin liittyen ja ikäihmisten osallisuuteen liittyen meillä on hyvinvointialueella. Etelä-Karjalan maakunta tai hyvinvointialue, kummin vain tulkitaankin, niin on tosiasiallisesti ikäihmisten maakunta. Meillä on paljon erilaisia palveluita myös nuorille ja perheille, työikäisille, mutta nämä ratkaisut, joita tulevaisuudessa vaaditaan myös hyvinvointialueen onnistumisen kannalta, niin on pitkälti sellaisia, että niitä mitataan siinä, kuinka me onnistutaan ikäihmisten palveluita tuottamaan. Tällä hetkellä näyttäytyy siltä, että meillä on paljon ikäihmisiä, jotka pärjää hyvin kotona ja täällä on erinomaista pioneerityötä tehty sen suhteen, että kotiin vietävät palvelut, toimintakyvyn arvio ovat sellaisia, että ne auttavat siellä kotona myös pärjäämään. Yhteistyö pelastuslaitoksen kanssa tiivistää tällaisia mahdollisuuksia tulevaisuudessa vielä entisestään, sillä se, että erilaisissa yhteyksissä voidaan arvioida sitä kotona pärjäämisen astetta, niin on kauhean tärkeitä. Meillä on siis vanhoja käytäntöjä, sellaisiakin, joita voidaan edelläkävijöiksi kutsua, niin sellaisia toimintatapoja, mutta tulee olemaan kyllä vaatimus myös sille näiden uusien haasteiden, joissa talous on aika merkittävä reunaehto, niin ratkaista asioita myös uudella tavalla. Silloin kun tehdään uutta ja joudutaan toteamaan, että tällaista palvelua kuin tähän asti ollaan tehty, ei voida viedä eteenpäin samanlaisena, siihen ei kantokyky riitä, niin sen keskiössä tulee silti edelleen pysyä se ihminen. Palataan vielä tuossa kohtaa, että miten voidaan varmistua siitä. Tässä nyt lyhyesti esittelen kaikille varsin tuttua dataa siitä, että minkälainen väestöosuus meillä on yli 75 vuotta täyttäneitä 2030- ja 2040-luvulla. Ja Etelä-Karjalassa tosiaan yli 75-vuotiaiden määrä on suurempi kuin muualla Suomessa. Ja tästä myös tulee se paine olla tässä pioneeri, että miten ikäihmisten haasteita ratkaistaan.
Meillä on erilaisia palveluprosesseja, joita koko ajan kehitetään ja pyritään saamaan sekä sosiaalihuollon, terveydenhuollon että myös pelastuksen palvelut kulkemaan siten yhteen, että eri vaiheissa toimintakykyä palvelut pelaavat ja se toimintakyvyn säilyttäminen on meillä myös mahdollista mahdollisimman pitkälle. Tämä ikäihmisen polku, sehän tulee yleensä siitä, että meillä on tietynlaisia perussairauksia, jotka sitä toimintakykyä haittaa. Ja esimerkiksi meillä laitoshoidossa asuvien ikäihmisten määrästä merkittävällä osalla on jo myös muistisairauksia. Eli ne on ne sairaudet, joiden hoitoon peruspalveluihin silloin, kun ne ei vielä toimintakykyä alenna, niin pitää pistää paukkuja. Se tarkoittaa sitä, että siellä lähellä asumispaikkoja on myös palveluita, sellaisiakin, joissa voi ihmisen kanssa keskustella, niin jatkossakin olemassa niin, että sitten ikäihminen voi siellä niihin sairauksiinsa myös hyvää hoitoa saada. Siinä kohtaa, kun apuja aletaan tarvitsemaan enemmän, niin se, että siirrytään asteittain toisenlaisesta palvelusta raskaampaan, täytyisi aina lähteä siitä yksilön tarpeista ja siitä, että monialaisesti on arvioitu myös niitä muita mahdollisuuksia peilaten siihen ihmisen itsensä tahtoon niistä asioista, joita hänelle tulisi tuottaa. Ajattelen, että tämmöinen yhteisöllinen asuminen ja hybridiasuminen on niitä tulevaisuuden ratkaisuja. Siihen liittyy se, että toisaalta silloin, kun toimintakyky ei ole vielä alentunut, niin voi kokea olevansa osana yhteisöä, jossa sillä omalla panoksella sen yhteisön hyväksi on merkittävää merkitystä. Se on turvallinen, mutta silti kodinomainen vaihtoehto asumiselle. Se, että siinä on riittävästi itsenäisyyttä ja omaehtoisuutta, mutta siellä pystyy tosiaan osallistumaan sen yhteisön hyväksi myös mahdollisimman paljon asumiseen liittyvissä asioissa. Tämä, että tämä yhteisöllinen asuminen on itse asiassa kaikkien kannalta hyvä vaihtoehto, niin kuvautuu siinä, että myös henkilökunnan osalta se painopiste tämän tyyppisiin asumisratkaisuun on helpommin ehkä toteutettavissa ja se, että nämä työn tarpeen suunnittelut ovat helpommat silloin, kun asumismuodot ovat tämän tyyppisiä. Toisaalta se, että me saadaan vaikuttavuutta, eli voidaan tämän tyyppisillä muuntojoustavilla ratkaisulla tarjota ikäihmisten myös vaihtuvassa tilanteessa erilaisia palveluita toimintakyvyn ollessa välillä myös väliaikaisesti alentunut, mutta joskus pitkäaikaisemmin, niin se, että se riittävä hoito saadaan sinne yhteen paikkaan, niin on kaikkien etu. Ja myös kunnalle se, että meillä on täällä Etelä-Karjalassa ihan merkittävästi, jos ajatellaan tämänkin päivän teemaa, tätä ulkoilua ja luontomahdollisuutta, niin meillä on aika paljon tarjottavaa. Ja tämä on kyllä kunnan elinvoiman kannalta olennainen kysymys. Jos me halutaan Etelä-Karjalassa jotenkin profiloitua, että elämä on täällä sellaista kuin sen kuuluisi olla, niin kyllä se pitää sisällään sen, että myös ikäihmiset hoidetaan sellaisella tavalla, joka heille olisi tarkoituksenmukaista. Myös kolmannen sektorien ja yritysten mukaanotto on aivan olennainen asia. Tämä yhteisöllinen asuminen on vain yksi vaihtoehto, mutta tämä on sellainen, josta paljon meillä keskustellaan ja näitä hybridiasumiseen soveltuvia yksiköitä on seuraavina vuosina rakentumassakin tälle alueelle. Ehkä tästä osallisuudesta kuitenkin haluaisin sanoa sen vielä, että nyt jos ajatellaan, että miten näitä palveluita tulee suunnitella, miten ne vastaavat tulevaisuuden tarpeisiin, niin kyllähän se tapahtuu niin, että ikäihmiset itse ja heidän läheisensä on mukana suunnittelemassa näitä käytännön ratkaisuja ja sitä, miten näitä painotuksia jatkossa tehdään. Ajattelen, että erilaiset asiakasraadit tulevat olemaan keskeinen osa meidän toimintaa ja hyvinvointialueen johtajana haluan oikeastaan päättää tervehdykseni siihen, että ikäihmisten palveluita täytyy olla laaja joukko ammattilaisia suunnittelemassa, mutta mukaan tarvitaan myös ikäihmiset itse ja kannustan tosiaan asiakasraatien käyttöönottoon ja niitä tullaan kehittämään ensi vuonna vahvasti. Kiitos paljon. Kiitos paljon Sally ja jotenkin haluaisin jatkaa tähän osallisuuteen liittyen. Eli
Touko-kesäkuussa toteutimme kaikissa Etelä-Karjalan kunnissa ikäihmisten vaikuttamispäivät, jossa kohtasimme, kuuntelimme ja keskustelimme ikääntyneiden omista toiveista ja ajatuksista liittyen siihen heidän tapansa saada tietoa oikea-aikaisesti ja samoin se, että mitkä ovat heidän omia ajatuksiaan siitä, miten he voivat osallistua ja vaikuttaa. Ja tämän me lupasimme heille myös ensi keväänä ja kesällä toteutuvan. Eli ikääntyneiden oman äänen kuuleminen on meidän kaikkien hyvinvointialueella työskentelevien yhteinen tehtävämme. Mutta oikein lämmin kiitos, Sälly, sinulle tervehdyksestäsi. Ja nyt meillä on siellä linjojen päässä Päivi Ahosola, vanhusasiavaltuutetun toimiston asiantuntija. Päivi osallistuu etänä tähän meidän webinaariimme. Viime syksynä vanhusasiavaltuutetun työssä aloitti Ikäinstituutin entinen johtaja Päivi Topo, ja hän ei tänään pääse, mutta toinen Päivi, olet oikein sydämellisesti tervetullut, ja nyt me saamme kuulla, mitä vanhusasiavaltuutetun työ tällä hetkellä on. Tervetuloa, Päivi. Aloitan esitykseni, eli tosiaan tervehdys tältä vanhusasiavaltuutetun toimistosta. Viranomainen on valtakunnallinen, mutta fyysisesti tällä hetkellä istun täällä Helsingin Pasilassa korkeuksissa. Tosiaan moni varmasti on huomannutkin, että uusi viranomainen on aloittanut. 15.1. aloitti ensimmäinen vanhusasiavaltuutettu Päivi Topo työssään, ja pitkän prosessin päätteeksi viranomainen Suomeen saatiin silloin perustettua. Vanhusasiavaltuutettu on riippumaton ja itsenäinen viranomainen, ja jonka keskeisenä tehtävänä on edistää ikääntyneiden ihmisten asemaa ja oikeuksien toteutumista. Ja toiminta sijaitsee yhdenvertaisuusvaltuutetun toimiston yhteydessä, mutta itsenäisenä ja riippumattomana viranomaisena. Tässä on ihan sieltä laista nousevat vanhusasiavaltuutetun tehtävät ja tavoitteet. Ensinnäkin tosiaan seurata ja arvioida ikääntyneiden asemaa ja oikeuksien toteutumista ja niihin liittyen lainsäädäntöä ja yhteiskunnallista päätöksentekoa sekä arvioida niiden vaikutuksia ikääntyneisiin. Mutta ei pelkästään seurata ja arvioida, vaan myöskin sitten tehdä aloitteita, antaa lausuntoja ja osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun. Myöskin tuottaa tietoa ja edistää tiedotusta ja sitten myöskin edistää yhteistyötä ikääntyneiden asioita käsittelevien sekä ikääntyneitä edustavien toimijoiden välillä. Tosiaan tässä on vielä kuvassa ensimmäinen vanhusasiavaltuutettu Päivi Topo, joka aloitti työssään 15.1. ja Päivi Topon tai vanhusasiavaltuutetun tehtävä on 5-vuotinen. Päivi Topon tausta on ikääntymiseen liittyvässä tutkimuksessa, mutta myös kehittämisessä, koulutuksessa, vaikuttamistyössä ja johtamisessa. Ja esittelen tässä nyt myös tämän muun meidän pienen toimiston ihmiset, eli sitten huhtikuussa aloitin minä ja sitten toinen erityisasiantuntija Marjut Vuorela yhtä aikaa suunnilleen aloitettiin, ja Marjut Vuorelan asiantuntemus on lainsäädännössä ja juridiikassa, ja mulla sitten taas enemmän siellä sote-palveluissa ja sote-järjestelmässä ja vähän sosiaaliturvassa myöskin. Tosiaan sen verran varmaan tässä itse voi vielä esittäytyä, että tulin tähän tehtävään Tampereen yliopistosta sieltä gerontologian ryhmästä. Olin siellä tällaisella parivuotisella tutkijatohtorin pestissä, mutta pitempään olen toiminut senioripalveluissa Helsingin kaupungilla pääasiassa yhdessä seniorikeskuksessa palvelupäällikkönä ja suunnittelijana sitä ennen, että taustani on tällainen. No niin, no sitten itse asiassa vielä
jos ei mennäkään tähän, vaan vielä tähän meidän resursseihin liittyen, se dia, mikä tästä nyt jäi puuttumaan, niin että meille on nyt myöskin saatu tueksi tällainen seniorivaikuttajien ryhmä ihan tässä hiljattain kutsuttu tällaisia kokeneita asiantuntijoita. Ryhmä, voin nimet tästä lukea, kun dia jäi tästä nyt puuttumaan. Sellaiset saattaa olla tuttuja henkilöitä monelle. Täällä on sellaisia nimiä kuin Markku Lehto, Tuulikki Petäjäniemi, Kari Itkonen, Risten Rauno Magga, Vappu Taipale, Jaakko Tuomi ja Auni-Maria Vilavaara. He tavallaan toimii vähän niin kuin ohjausryhmän asemassa meille ja ottaa kantaa suunnitelmiin ja strategioihin ja muihin. Mutta tämä toiminta on vasta tämäkin toiminta käynnistymässä, niin kuin oikeastaan moni muukin asia meillä vielä, kun ei olla vielä kauan oltu tässä toiminnassa. Mutta tässä diassa vielä muistutetaan siitä, että vanhusasiavaltuutettu ei ole valvova viranomainen, koska tästä joskus on vähän epäselvyyttäkin tai sellaisia odotuksia ihmisillä, että pystyttäisiin niin kuin ottamaan kantaa muiden viranomaisten tekemiin päätöksiin, mutta edelleen valitukset ja kantelut tehdään sinne aveihin ja Valviraan ja eduskunnan oikeusasiamiehelle, yhdenvertaisuusvaltuutetulle tai kuluttajaneuvontaan. Ja tosiaan meillä kuitenkin on siis sähköposti ja puhelinnumero kansalaisyhteydenotoille ja niihin vastataan, kuullaan mielellään, koska sitä kautta saadaan arvokasta tietoa, että minkälaisia pulmia ihmisillä siellä arjessa on ikäihmisillä. Kuullaan, merkitään tiedoksi ja käytetään sitten näitä esille tulleita asioita tässä meidän työssä ilman tietenkin ihmisten tunnistetietoja. Ja myöskin neuvotaan ja ohjataan sitten ottamaan yhteyttä oikeaan valvovaan viranomaiseen tai muuhun oikeaan tahoon. Ja muutenkin tietenkin neuvotaan asioissa se, mitä sitten itse osataan, mutta meillä ei ole toimivaltaa lähteä ajamaan yksittäisten henkilöiden asiaa. Se joskus on joillekin yhteydenottajille hiukan pettymyskin, mutta tämä on nyt tämän meidän viranomaisen tehtävä. Tai tämä on tehtävästä rajattu pois. No sitten, tässä on nyt sitten seuraavan 5 vuoden tavoitteita, mitä tässä on mietitty ja tehty strategiaa. Täällä niin kovasti hiottu ihan tässä viime aikoina. Tässä on 4 sellaista keskeistä tavoitetta. Ja ensimmäisenä täällä puhutaan ikäsyrjinnästä. Eli tavoitteena on ikäsyrjinnän kitkeminen. Tuoda tietoa ja käynnistää keskustelua ikäsyrjinnän eri muodoista. Sitten tuoda myös tätä ikävaikutusten arviointia käyttöön poliittiseen päätöksentekoon. Tämä ikäsyrjintäasia nousee jo ihan sieltä perustehtävästä, sieltä iäkkäiden oikeuksien edistämisestä. Eli siinä tämä yhdenvertaisuus on keskeinen asia ja oikeus olla syrjimättömyyteen iän perusteella nousee ihan sieltä perustuslaista ja meidän perustehtävästä. No toisena sitten tosiaan on tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja siinä myöskin tiedon tuottaminen ja keskustelun ylläpitäminen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen merkityksestä. Ja tässä ajassa, kun uusia hyvinvointialueita käynnistetään, niin tämä on sellainen niin kuin ajankohtainen kysymys, mikä on hyvä muistaa, ja eri toimijat, jotka tähän liittyy, niin pitää tässä niin kuin mukana tässä keskustelussa ja tässä kehityksessä. No täällä kolmantena sitten on tämä sote-palveluiden saatavuus vastaamaan paremmin tarpeita. Tästä vanhusasiavaltuutettu teki tällaisen tiedotteenkin tässä syksyllä, että muistutuksen siitä, että on todettu, että nämä
palvelut on monelta osin ikääntyvien osalta tai ihan iäkkäiden osalta riittämättömiä, ja se aiheuttaa ongelmia sitten ihan koko palveluketjuihin, että jos ne ihan peruspalvelut ei toimi, jos palveluasumisen paikkoja on liian vähän ja ihmiset kulkee paljon päivystyksestä kotiin ja tänne palveluketjun eri lohkoihin, niin se aiheuttaa ongelmia ihan meille kaikille ja tosiaan muistuttaa siitä, että tähän kotona asumiseen ja hoivaan tarvittaisiin lisäpanostuksia. No sitten neljäntenä on tämä digiyhteiskunta-asia, eli oikeus oppia elämän loppuun asti on tärkeää kaikille. Toisena asiana, että puolesta asiointi ja toisen puolesta asiointi, se kaipaisi selkeyttämistä, sen pelisäännöt ja periaatteet ja ihan tämä säädöspohja. Ja sitten myöskin se, että kaikki iäkkäät eivät pysty käyttämään digitaalisia palveluja ja silti pitää yhdenvertaisesti pystyä toimimaan ja hoitamaan asioitaan. Ja niin tällaiset kolme asiaa on vanhusasiavaltuutettu nostanut esille tästä digiyhteiskunnasta. Siinä oli ne keskeiset 5 vuoden tavoitteet. Ja tosiaan näistä vielä sitten ihan nyt ajankohtaisimpana tällä hetkellä, mitä täällä työstetään, niin meitä kovasti tietenkin kiinnostaa myöskin tämä hyvinvointialueiden käynnistyminen ja miten sitten iäkkäiden palvelut sinne rakentuu ja miten ne iäkkäiden oikeudet toteutuu niissä palveluissa. Me ollaan kovasti luettu näitä mitä sieltä on tällä hetkellä olemassa hyvinvointi- ja palvelustrategioita ja katsottu niistä näitä ikääntyvien palveluita. Ja meidän on tarkoitus tehdä näistä sellainen koostekin, mutta vielä ei ole kaikilla alueilla ollut saatavissa, ainakaan ei olla löydetty kaikilta näitä palvelustrategioita, niin vielä ei ole meillä tuotosta tässä, mutta se on kyllä työn alla ja seurataan tätä vanhuspalvelujen kehittämistyötä myöskin hyvinvointialueilla. Eli tämä on sellainen nyt ihan ajankohtainen asia. Ja toisena sitten tämä digiasia on tämän syksyn asia meillä. Ja meillä on tulossa 20.10. tällainen vanhusasiavaltuutetun digitilaisuus, jossa tosiaan sitten esitetään nämä 3 ratkaisuvaihtoehtoa näihin kolmeen kysymykseen, joita äsken nostinkin, ja niitä tuodaan päättäjien tietoon. Kovasti mainostan tätä tilaisuutta, sitä voi seurata ihan ilman ilmoittautumista. Tämä striimataan verkkoon ja osoite on tulossa sinne vanhusasiavaltuutetun omille sivuille. Tällä hetkellä siellä on tästä tapahtumasta tiedote ja ohjelma, mutta vielä ei ole sitä linkkiä siellä valmiina, mutta kannattaa, jos asia yhtään kiinnostaa, niin kannattaa käydä siellä jo katsomassa ja sitten tulla seuraamaan. Tosiaan se on iltapäivätilaisuus 20.10. kello 13-16. Mukana on kansanedustajia, viranomaisia ja järjestöjä ja myöskin kuntien puheenvuoroja. Joo. No tosiaan siellä tehtävissä oli vanhusasiavaltuutetulla tämä lausuntojen antaminen ja niitä on todella tässä työstetty ihan sitä mukaan, kun sellainen lausuntopalveluun tulee tai muuten saadaan tietoa asiasta, joka jollakin tavalla ikäihmisiä koskee, niin kyllä melkeinpä sitten lausunto on annettu ja esimerkkejä. Nyt on ihan aluksi oli tämä vammaispalvelulain uudistus ja esitettiin siihen, että tämä ikääntymisrajaus olisi pitänyt poistaa. No, toisena asiana tässä on nyt esimerkkinä tämä koti- ja puhelinmyynti, joka myöskin puhututtaa kovasti näissä meidän kansalaisyhteydenotoissa. Iäkkäät on joskus pulassa sen asian kanssa, että kovasti koitetaan
koitetaan eri asioita myydä ja on hankala sitten, voi joutua hankaliin tilanteisiin. Me ollaan esitetty niin, että tilaus pitäisi aina vahvistaa sen jälkeen, kun on puhelu ohi ja on saanut tilausta koskevat tiedot esimerkiksi kirjallisesti, että ettei voisi puhelimessa. Sitten ei tulisi myydyksi puhelimessa ikäihmisille sellaista, mitä hän ei sitten kuitenkaan pidemmällä tähtäimellä haluaisi hankkia tai tuota, mitä palvelua ostaa. No, vanhuspalvelujen asiakasmaksulakiin on otettu kantaa, että tämä 3 kuukauden odotusaika on pitkä. 1 kuukausi olisi inhimillisempi. Ja sitten myöskin näihin ympärivuorokautisessa hoidossa olevien ikäihmisten tämä käteisvara, että se on liian pieni omiin hankintoihin, kun ajattelee tänä päivänä, mitä kaikkea pitää sillä hankkia. No, sitten on otettu kantaa näihin digiasioihin, muun muassa tässä ihmisoikeusselonteossa, ja digikompassia on kommentoitu ja tuotu esille tätä digiä käyttämättömien yhdenvertaisuuden turvaamista ja elinikäisen oppimisen mahdollisuuksia. Toimeentulotukilain uudistus oli myöskin tässä lausuttavana, ja siihen otettiin kantaa myös ikäihmisten toimeentulon näkökulmasta. Ja tosiaan sitten esimerkiksi tätä ikäohjelmaa on kommentoitu, demokratiaohjelmaa, ja varmasti muutama muukin vielä tähän joukkoon mahtuu. Nämä lausunnot löytyy sieltä vanhusasiavaltuutetun kotisivulta kaikki, jos ne kiinnostaa, niin sieltä. Joo. Siinäpä mun esitykseni oli. Meitä tosiaan voi seurata Twitterissä, Facebookissa ja sitten täältä kotisivuilta, ja meille voi myöskin soittaa. Kiitos kovasti, ja mä lopetan nyt tämän jakamisen. Oikein paljon kiitoksia, Päivi. Se, mitä itse jotenkin kuulin sinun puheenvuorostasi ja olen ymmärtänyt Päivi Topon työstä myös, niin ajattelen, että vanhusasiavaltuutetun yksi merkityksellistä tehtävistä, jonka itse kerroit, liittyy tähän ikäsyrjinnän kitkemiseen. Ja ajattelen, että vanhusasiavaltuutettu on se henkilö, joka oikeastaan etulinjassa vahvistaa ikääntyneitä arvostavan puheen ja tekojen vahvistumista tässä meidän ajassa. Ja jotenkin haluan kiittää, Päivi, siitä erityisesti. Teette toki paljon muutakin työtä, mutta tässä ajassa me tarvitsemme niitä ääniä, sitä puhetta ja tekoja, jotka arvostavat ikääntyneitä meidän yhteiskunnassa ja vahvistavat sitä. Oikein sydämellinen kiitos sinulle puheenvuorostasi, ja nyt me olemme aika hyvällä mallilla meidän aikataulun suhteen. Eli seuraavaksi siellä linjoilla on Ikäinstituutin johtaja Katja Poroduliin, joka kertoo meille vanhusneuvostokyselyn 2022 tuloksista, erityisesti ikääntyneiden toimintakyvyn edistämiseen kunnissa. Ja ikäystävällinen Etelä-Karjala-hankkeen hankekumppanina, osatoteuttajana toimii Ikäinstituutti, ja Katjan osaamista olemme monella tavoin voineet niin kuin tämän hankekauden aikana hyödyntää, samoin muiden Ikäinstituutin asiantuntijoiden Heli Starkin ja Minna Säpyskä-Nurpedin muutaman nimeä mainitakseni. Mutta Katja, oikein lämpimästi tervetuloa webinaariin, ja nyt mielenkiinnolla odotamme sinun puheenvuoroasi. Kiitos, Katja. Oikein hyvää iltapäivää kaikille ja kovasti terveisiä Ikäinstituutista Helsingistä. Alkuun varmistelen, että kuuluuko mun ääni ja näkyykö kuva, ja nyt pitäisi olla myöskin diat esitysmoodissa. Katja, kiitos, kyllä kuuluu. Sinun äänesi oikein hyvin, kuva näkyy myös, ja samoin diaesitys. Ole hyvä, jatka vaan.
Hyvä juttu, kiitoksia. Näinä aikoina, kun ei näe yleisöä eikä ei näe mitään, niin on aina vähän jännittävää tämä puhuminen, mutta kyllä tähän pikkuhiljalleen näköjään tottuu, että tuijottaa pientä ruutua tuossa tietokoneen kamerasilmää ja kuvittelee, että on siellä muiden joukossa. Mutta tosiaan mä oon aivan intopinkeenä nyt, koska mä pääsin esittelemään tuoretta vanhusneuvostokyselytuloksia, eli viime tammikuulla kerättyä aineistoa, jossa on nimenomaan teemana iäkkäiden toimintakyvyn edistäminen kunnissa. Minä olen Borodulinin Katja ja toimin ikäinstituutin johtajana. Ihan muutama sananen ikäinstituutista niille, jotka eivät ennestään meidän säätiötä tunne. Eli tosiaan toimimme järjestökentällä ja meidän missiona on rakentaa ja innostaa ratkaisuja hyvään vanhenemiseen. Ja meidän työtä tehdään 4 sisältöalueella, joita ovat liikunta, osallisuus, mielenhyvinvointi ja ikäystävällinen ympäristö. Ja meidän työ erityisesti niin tehdään arvoja arvostaen, joita ovat iäkkäiden kuunteleminen, asiantuntijuus, vaikuttavuus, kumppanuus ja ratkaisukeskeisyys. Ja jos olette kiinnostuneita ikäinstituutin toiminnasta yleisesti, niin tietysti nettisivujen kautta pääsette tutustumaan meidän taloon. Mutta vanhusneuvostokyselyyn nyt siirrytään, ja tosiaan niin miksi tämä tehtiin? No tämä tehtiin sitä varten, että kansallisen ikäohjelman toimeenpanosuunnitelmaa haluttiin kuulla paremmin sitä iäkkäiden ääntä. Ja tämä aineisto niin hyödynnettiin toimintakyvyn edistämisen työpajassa viime helmikuussa. Ja tuloksia on jo hyödynnetty ja jatkossakin hyödynnetään tämän ikäohjelman toimeenpanosuunnitelman päivitystyössä. Ja tämän kyselyn taustalla on sosiaali- ja terveysministeriö ja myöskin sitten me ikäinstituuttilaiset siinä mukana olleet sparraamassa. Ja tosiaan niin äsken sanoin, että innosta puhkuen on esittelemään näitä tuloksia, niin johtuu myös siitä, että tämä on Suomen ensimmäinen valtakunnallisesti edustava toimintakyvyn teemaa selvittävä tutkimus vanhusneuvostoilla. Että siinä mielessä niin olemme ihan uuden asian äärellä. Kyselyssä haluttiin selvittää vanhusneuvostojen näkemyksiä. Ja 2 keskeistä kysymystä oli, että kuinka iäkkäät erikokoisissa kunnissa kokevat toimintakykyä ylläpitävien palveluiden vastaavan tarpeisiin ja miten niitä sitten tulisi vanhusneuvostojen iäkkäiden mielestä kehittää. Ja aiheita oli muutamia, eli toimintakyvyn ulottuvuuksia tosiaan selvitettiin, niin siellä oli liikuntaa, yhdessäoloa ja kohtaamisia, muistin säilymistä, psyykkisen toimintakyvyn ulottuvuuksia, asuinympäristöä sekä järjestöjen ja vapaaehtoistoimijoiden roolia. Kysely tehtiin suomenkielisenä verkkokyselynä kuntien kirjaamoihin ja vastauksia pyydettiin 1 per vanhusneuvosto. Saimme vastauksia kiitettävä määrä, 199 1 kappaletta ja osallistumisaktiivisuus hiukan yli 60. Erittäin edustava ja erittäin valtakunnallisesti myöskin käytäntöön sovellettava kysely. No ketkä tähän sitten vastasivat, että miten profiloituu Suomen kuntiin, niin yllättävän hyvin. Ja siellä näette vasemmassa pylväskuviossa tämän kunnan asukaskoon mukaan eritellyt vastaukset ja sitten oikealla puolella on sitten eri alueiden mukaan. Jos vasemman puolimmaista katsotaan, niin kohtalaisen hyvin nähdään eri kuntakoko edustus siellä. Ja niin kuin tiedetään, niin keskimääräinen suomalainen kuntahan on noin 6000 asukkaan kunta. Eli täällä on hyvin aineistossa näkyvillä sekä pieniä, keskisuuria että isoja kuntia.
Ja sitten oikeanpuolimaisessa sitten nähdään oikeastaan vähän heikommin tämä Keski-Suomen pylväs. Eli jos tässä nyt sitten tutkijan pätevyydellä tätä aineiston edustavuutta pohtii, niin tietenkin nähdään, että Keski-Suomeen ei näitä tuloksia ihan niin pätevästi sitten voida viedä edustamaan. No, tässä on oikeastaan sitten kiteytettynä koko kyselyn päälöydökset, eli eri teemoista. Ja tässä on aika monissa kysymyksissä käytetty semmoista kouluarvosana tyyppistä arviota, että miten ne palvelut toteutuu. Ja tässä on 4 teema-aluetta. Jos katsotaan ihan ensimmäiseksi tuota vasemmanpuolimmaista reunaa, niin siellä kysytään, miten hyvin liikuntamahdollisuudet on järjestetty siellä omassa kunnassa. Ja 7.9 on kouluarvosana, että ollaan siinä 8 tuntumassa, ja sehän on jo hyvä. Toinen pylväs on kysytty ikääntyneiden kohtaamismahdollisuuksien järjestämisestä, ja siinä ollaan saatu kouluarvosanaksi 7.2, eli siinä tyydyttävän tasolla. Ja sitten kolmas pylväs, psyykkisen toimintakyvyn tukemisen arviot omassa kunnassa, 6.6, että täällä sitten ollaan selvästi heikoimmalla arvosanalla. Ja sitten tuo oikeanpuolimainen pylväs, siinä on pikkasen paljon tekstiä, mutta siinä arvioidaan sitä, että miten kunnan yhteistyö toimii kolmannen sektorin, eli järjestöjen ja vapaaehtoistoimijoiden kanssa. Ja sielläkin ihan kohtalaisen hyvä 7.5 kouluarvosanalla, ei vielä ihan liikuntamahdollisuuksien tasolla, mutta ihan kivan korkea. Mutta että tämän kuvan viestinä ehkä nyt sitten näkyy tämä aika iso ero esimerkiksi psyykkisen toimintakyvyn ja liikuntamahdollisuuksien arvioissa. Ja nyt mä lähdenkin sitten purkamaan näitä 4 eri teema-aluetta hiukan syvemmin. No, liikunnan suhteen puhuttiinkin jo, että yleinen keskiarvo on aika hyvä, ja olemme siitä tuloksesta varmasti kaikki ihan iloisia, että on myös hyviä uutisia, ei aina vaan sitä surkua ja valitusta, eli on asioita, joihin voidaan olla myös ihan tyytyväisiä. No, sitten kehittämistarpeita kysyttiin niin, että oli aikamoinen listaus erilaisia ehdotuksia, että mitähän liikunnasta omassa kunnassa kannattaisi kehittää, ja pyydettiin sitten valitsemaan 4 tärkeintä. Ja tässä nähdään sitten, että kaikkein tärkein kehittämiskohde on toimintakyvyltään heikentyneiden ikäihmisten liikuntaryhmät. Ja tällähän nyt sitten tarkoitetaan niitä iäkkäitä, joilla se kulkeminen on jo vähän haasteellisempaa, ei enää ehkä portaat sujukkaan niin näppärästä kuin aiemmin, ja pitää vähän maltillisemmin keskittyä, kun ulkona kulkee, ettei sitten esimerkiksi kompuroida tai menetetä tasapainoa. Niin tämä porukka hyötyisi sitten tietysti siitä omanlaisesta liikuntaharjoittelusta, ja tämän perään nyt sitten myös vanhusneuvostot perään kuulut. No, toinen tärkeä äänestystulos oli kuljetukset liikuntapalveluihin, eli se oli toisiksi yleisin kehittämisen kohde. Ja tämähän on asia, joka tulee kyllä ihan joka paikassa ainakin sivulauseessa esiin. Eli tämä on nyt asia, johon sitten myöskin eri päättäjiä ja myöskin järjestötoimia kehotan keksimään innovatiivisia ratkaisuja. Kolmanneksi tärkeimpänä kehittämistarpeena äänestettiin ulkoiluryhmät ja ulkoiluapu, ja sitten 4. liikuntapaikkojen maksuttomuus. Eli nämä oli 4 kärki, mutta sitten jos tätä kehittämiskohdetta katsottiin enemmänkin sen suhteen, että onko alueeroja tai kuntakokoeroja, niin itse asiassa löydettiin eroja. Ja pienet kunnat, niin siellä kuljetusten tarve oli suurempaa kuin isoissa kunnissa, ja myöskin ulkoiluryhmien ja ulkoiluavun ja vapaaehtoisavun kehittäminen oli pienissä kunnissa selvästi korkeampana kehittämistarpeena kuin sitten isommissa kunnissa. No, miten sitten suuret kunnat? No, siellä oli sitten taas liikuntaryhmien määrä oli se, jota toivottiin kehitettävän, ja myöskin sitten tilojen järjestäminen oli yksi keskeinen kehittämiskohde.
Toinen teema-alue oli yhdessäolo ja kohtaamiset, eli vastaa tämmöiseen sosiaalisen toimintakyvyn ulottuvuuden näkökulmaan. Ja täällä oli myöskin annettu sitten väittämä, että mitkä olisi ne tärkeimmät kehittämistarpeet yhdessäoloon ja kohtaamisiin. Ja pyydettiin nimeämään 3 tärkeintä. No, vanhusneuvostot aika yksimielisesti nostivat kuljetukset tärkeimmäksi kehittämiskohteeksi. Eli samalla tavalla kuin liikuntapalveluiden kehittämisessä, niin myöskin muu yhdessäolo, kohtaaminen ja harrastamiset, niin kuljetushaasteita koetaan. Toinen kehittämiskohde oli tapaamispaikat ja tilat, 57%, eli tämäkin hyvin konkreettinen ja ymmärrettävä kehittämiskohde. Pitää olla paikkoja, missä tavata. Ja kolmanneksi tärkein kehittämisen kohde oli iäkkäiden äänen kuuluminen paikallisessa päätöksenteossa. Eli silloin, kun on asioita, ikäihmisiin koskevia asioita listoilla, niin on hyvä olla varmistunut siitä, että iäkkäiden ääni kuuluu. Tämän yhdessäolo- ja kohtaamisen kyselypatteriston kohdalla myös katsottiin, että löytyykö alueellisia eroja tai kuntakoon mukaisia eroja, ja kyllähän sieltä niitä sitten löytyi. Niin myös samalla tavalla kuin liikunnan suhteen, niin tässä harrastamisen patteristossa pienet kunnat toivo kuljetuksiin paljon useammin sitä kehittämistä kuin sitten taas suuret kunnat. Ja myös pienissä kunnissa vertaisohjaaja toiminnan kehittäminen oli yleisempää kuin isommissa kaupungeissa. No, suuret kunnat sitten taas puolestaan kokivat tarvetta tapaamispaikkojen ja tilojen kehittämiseen enemmän kuin pienet kunnat, ja myös sitten osallistumisen kohtuuhintaisuutta ja iäkkään äänen kuulumista nostettiin enemmän esiin suurissa kuin pienissä kaupungeissa. Myöskin alueeroja oli, eli Etelä-Suomessa tapaamispaikkoja oli pieniä. Tapaamispaikkoja toivottiin kehitettävän enemmän kuin sitten taas muilla alueilla. Ja myös Keski- ja Pohjois-Suomessa kuljettamistarvetta nostettiin enemmän esiin kuin sitten muilla alueilla. No, muistin säilyminen, yksi keskeinen kognitiivisen toimintakyvyn mittari. Ja tätä kysyttiin myöskin erilaisilla arvioilla vanhusneuvostoista. Ja siinä kysyttiin 4 eri teema-alueella sitä, että miten nämä vaihtoehdot toteutuu omassa kunnassa iäkkäiden muistin säilymisen näkökulmasta. Ja sielläkin kouluarvosanalla mentiin vastauksissa. Ja nämä 4 vaihtoehtoa niin olivat diabeteksen ja sydänverisuonisairauksien ennaltaehkäisy ja hoito. Ja toinen oli elintapaneuvonta. 3. oli uuden oppimisen mahdollisuudet ja 4. oli harrastustoiminta. Ja näette, että siellä on semmoista lähellä 7 pintaan olevaa kouluarvosanaa, eli mennään siellä tyydyttävän rajapinnalla. Ja näistä eri 4 vaihtoehdosta niin parhaimmat arvosanat sai harrastustoiminnan järjestäminen ja sitten heikoimman sai elintapaneuvonta. No, tässä muistipatteristossa ei löydetty kuntakoon tai alueen suhteen eroja näissä diabetes- sydänverisuonitautivastauksissa eikä elintapaneuvonnassa. Eli tämähän oli tietenkin hyvä uutinen, että ei ole eroja valtakunnassamme. Mutta sitten harrastustoiminnan ja uuden oppimisen mahdollisuudet arvioitiin toteutuvan pienissä kunnissa paremmin kuin suurissa. Sitten siirrytään psyykkisen toimintakyvyn patteristoon tässä kyselyssä. Ja kouluarvosanahan oli se 6.6, miten arvioidaan tämän toimintakyvyn tukeminen onnistuvan omassa kunnassa. Ja tämä oli näistä kaikista alueista sitten se kaikkein heikoin. No, sitä kysyttiin vielä tarkemmin 2 eri väittämällä. Ja se ensimmäinen niistä oli: kunnassani panostetaan iäkkäiden
psyykkiseen toimintakykyyn. Ja tämä kouluarvosana oli 6,4. Ja sitten toinen väittämä oli, että kunnassani tuetaan iäkkäitä heidän elämänsä kriisitilanteissa. Esimerkiksi läheisen sairastuminen tai menehtyminen. Ja tässä saatiin 6,6 kouluarvosana keskiarvona. Ja tämä on tietenkin silleen, kun tämä saa heikommat pisteet kuin sitten nämä muut toimintakyvyn alueet, niin tämä on myös toimintaa, jota on niin kuin vähän vaikeampi järjestää ja rakenteistaa, kuten esimerkiksi liikuntapalvelut on aika konkreettinen. Että perustetaan liikuntaryhmä ja siihen tarvitaan ehkä sitten liikuntapaikkaa, liikuntasalia, mutta sitten psyykkisen toimintakyvyn ulottuvuudet niin ei ole olemassa kuntosalia psyykkisen toimintakyvyn edistämiselle. Et sille pitää ikään kuin rakentaa vähän erilaisia toimintamalleja. Et sekin voi selittää sitä, että nämä arviot on sitten hiukan heikompia. Mutta ehkä näistä tuloksista voi kuitenkin tehdä johtopäätöksiä, eli kunnat panostaa vanhusneuvosten arvioinnin mukaan enemmän kriiseissä tukemiseen kuin siihen yleiseen psyykkiseen toimintakykyyn. Eroja vastauksissa oli kuntakoon mukaan, mutta ei alueittain. Et pienemmissä kunnissa panostetaan psyykkisen toimintakykyyn enemmän kuin suurissa kunnissa. Ja kriisitilanteissa nimenomaan alle 6000 asukkaan kunnissa kunnan tuki arvioitiin näitä muita kuntakokoluokkia suuremmaksi ja paremmaksi. Asuinympäristö oli myöskin mukana tässä patteristossa. Ja siihen porauduttiin myöskin tämmöisellä aika pitkällä patteristolla. Toivottavasti ei ole liian pienellä, että pystytte myös itse lueskelemaan näitä rivejä täällä. Mutta tässäkin kysyttiin kouluarvosanaa siitä, että miten tämä asuinympäristöteema siellä omassa kunnassa näiden vanhusneuvostojen mielestä on hoidettu. Ja siellä on sitten kysytty esteettömien asuntojen riittävyyttä, palveluiden saavutettavuutta, liikkumisen esteettömyyttä, asuinympäristön kunnossapitoon liittyviä asioita, asuinympäristöturvallisuutta, viihtyisyyttä, myöskin monisukupolvisuutta ja yhteisöllisyyttä, lähivieraalueiden riittävyyttä ja sitten vielä ihan tärkeänä elementtinä julkisen liikenteen toimivuutta ja esteettömyyttä. Tässä patteristossa tuli aika paljon vaihtelua, mutta että pääosin ehkä ollaan siellä niin kuin noin 7 pinnassa näissä arvioissa. Ja parhaiten siellä arvioitiin toteutuvan lähivieraalueiden riittävyys. Eli se sai 8 kouluarvosanaksi. Ja sitten heikoimmin siellä on arvioitu tämä julkisen liikenteen toimivuus ja esteettömyys. Ja tämähän nyt sitten ehkä peilaa jo aiemmissa kohdissa esiin tuotuja tuloksia siitä, että kuljetukset on semmoinen yksi ihan keskeinen kehittämiskohde, niin tässähän se sitten näkyy julkisen liikenteen arviona. Ja parannettavaa siis kunnissa on, ja yleisesti ottaen pienemmissä kunnissa asuinympäristöjen ikäystävällisyys arvioitiin hieman paremmaksi. Mutta julkinen liikenne oli sitten se, mikä pienissä kunnissa arvioitiin heikoimmin. Esteettömien asuntojen riittävyydessä ja palveluiden saatavuudessa ja asuinympäristöjen turvallisuudessa ja viihtyisyydessä ei ollut eroja näiden kuntakokojen välillä, mikä on tietysti hyvä tulos, kun ei hirveästi eroavaisuuksia löydy. Sitten siirrytään tähän ihan viimeiseen teema-alueeseen tässä vanhusneuvostokyselyssä, ja se oli järjestöjen vapaaehtoistoimijoiden rooli. Ja sitä kysyttiin myöskin tällaisilla kouluarvosanoilla, ja siinä oli kaksi väittämää nyt ensi alkuun. Ja tässä vasemmalla näette kysymyksen, kuinka suuri rooli järjestöillä ja vapaaehtoisilla on kunnassanne toimintakykyä ylläpitävien palvelujen tuottamisessa. Eli tässä kysytään roolia. Ja keskiarvohan on hyvin korkea, 8,3, ihan parhaimpia niin kuin tässä
koko kyselyssä saatuja tuloksia, mikä kertoo siitä, että järjestötyö, vapaaehtoistyö, kolmas sektori, neljäs sektori, että niillä on aika tärkeä tehtävä meidän kunnissa myös iäkkäiden toimintakyvyn ylläpitämisen ja edistämisen näkökulmasta. Ja tämähän on tietenkin hyvä uutinen. Ja sitten tuo oikeanpuolimmainen palleroinen tässä dialla, niin siinä kysyttiin, että minkä arvosanan antaisit kunnallesi yhteistyöstä järjestöjen ja vapaaehtoistoimijoiden kanssa. Ja siinä päästiin keskiarvoon 7,5, eli ei sekään nyt ihan surkea ole, että voisi jopa ajatella, että tämä järjestöjen ja vapaaehtoistoimijoiden roolin merkitys kyllä näkyy tässä kyselyssä, että arvostetaan sitä työtä, mitä järjestöjen kanssa kunnissa tehdään. Aika sen näköiset tulokset kuin mitä itse vähän ennakkoon odotinkin. Ja näissä väittämissä, niin kysymyksissä ei löydetty eroja sen kuntakoon mukaan. Tässä vasemmalla, kun oli kyse siitä roolista. Ja sitten tässä oikealla, kun oli kysymys yhteistyöstä, niin siinä näkyi pieniä eroja. Eli pienemmissä kunnissa yhteistyö kunnan ja järjestöjen kanssa arvioitiin toteutua hieman paremmin. Siis näissä pienissä kunnissa verrattuna isompiin kuntiin. Järjestöjen kohdalla myös kysyttiin sitä, että miten tätä yhteistyötä voisi vielä parantaa, jotta kunta ja järjestöt voisivat paremmin yhteisvoimin tuottaa ikääntyneille heidän tarvitsemiaan toimintakykyä ylläpitäviä palveluja. Ja tämä oli taas semmoinen lista väittämiä, mistä pyydettiin valitsemaan kaksi tärkeintä. Ja kaksi tärkeintä tässä tosiaankin tuli myös selvästi esiin. Teksti on valitettavan pientä, mutta minäpä sen tästä sitten luen ihan sana sanalta auki, niin ei tarvitse tihrustella. Eli kaikkein tärkein kehittämiskohde yhteistyölle oli tukemalla kansalaistoimijoiden ja vapaaehtoistoimijoiden toimintaedellytyksiä. Eli tarkoittaa avustuksia, tilojen tarjoamista, koulutusta, hallinnollista tukea. Eli tässä on tosiaan kyse ihan perinteisestä järjestöille osoitettavasta tuesta eli resursseista. Ja 65% valitsi sen tärkeimmäksi yhteistyön kehittämistoimeksi. Ja toiseksi tärkein 61% sai yhteistyömuoto, jossa suusanallisesti oli siis tämmöinen teksti, eli kutsumalla järjestöjä ja vapaaehtoisia yhteisiin kumppanuuspöytiin ja yhteistyöhön sen miettimiseksi, miten ikääntyneille voidaan tuottaa heidän tarvitsemiaan palveluita. Eli itse lukisin suomeksi näin, että yhteistä suunnittelua ja edelleen sitä iäkkään ääntä kuuluviin. Ja sitten se järjestöjen tarve, eli heidän tarve myös näkyviin, mitä kaikkia järjestöt voisivat sitten tehdä ja mitä heidän toimintaedellytyksiään voisi parantaa. Pienet kunnat vastasi eri tavalla kuin isot tähän näin, eli tarve tukea toimintaedellytyksiin arvioitiin vähäisemmäksi pienissä kunnissa, eli alle 6000 asukkaan kunnissa. Ne resurssiedellytykset eivät olleet ihan niin tärkeitä kuin näissä isommissa kunnissa. Ja pienemmissä kunnissa sitten taas vanhusneuvostot näkivät kumppanuuspöytiin kutsumisen useimmiten tärkeämmäksi kehittämiskohteeksi kuin sitten taas isoissa kunnissa. No niin, mä olen kahlannut läpi aikamoisen setin erilaisia pylväskuvioita ja numeroita. Ja nyt sitten ihan muutama sananen vielä yhteenvedoksi tästä vanhuskyselystä. Ja mulla on muutama kohta tässä mun yhteenvedossa, eli ensimmäiseksi mä haluaisin sanoa, että parhaiten kunnissa arvioitiin toteutuneen liikuntamahdollisuuksien järjestäminen ja heikoiten psyykkisen toimintakyvyn tukeminen. Ja sitten
tämä psyykkisen toimintakyvyn ja muistin ylläpitämiseen lisäävät toimintamallit, niin niitä tarvitaan lisää tarjolle. Pitää olla hyviä tapoja toteuttaa sitä kentällä, niin silloinhan niitä sitten otetaan käyttöön. Eli tarvitsemme hyviä malleja käyttöön aiempaa enemmän. Ja kolmantena haluan tuoda esiin järjestöjen ja vapaaehtoisten roolista. Eli se arvioitiin melko suureksi kuntien vanhusneuvostojen näkökulmasta. Sitten mä teen jonkun verran vertailuja näistä tuloksista sen mukaan, että onko alue- tai kuntakokoeroja, ja niistä ihan muutama sananen. Eli tässä kohdassa 4 kerron pienistä kunnista. Eli siellä tosiaan vertailtiin isompiin kuntiin ja nähtiin toimivampana liikunta- ja kohtaamismahdollisuuksien toteutuminen, psyykkisen toimintakyvyn tukeminen sekä kunnan yhteistyö järjestöjen ja vapaaehtoistoimijoiden kanssa. Pienissä kunnissa myös asuinympäristöjen ikäystävällisyys, erityisesti monisukupolvisuus ja yhteisöllisyys nähtiin onnistuneena. Pienissä kunnissa oli kuitenkin myöskin kehitettävää, jotka olivat erilaisia kuin suuremmissa kunnissa. Ja nämä kehittämiskohteet erityisesti olivat kuljetukset, ulkoiluryhmien saaminen ja ulkoiluavun saaminen, järjestöjen ja vapaaehtoisten kutsuminen kumppanuuspöytiin kehittämään palveluita. Ja sitten taas yleisölle, jotka edustatte suuria kuntia, niin tässä pari kotiin viemisviestiä, eli vertailussa suurissa kunnissa oli toimivampaa tämä julkinen liikenne. Eli se toteutuu paremmin, ja ehkä se on aika looginenkin löydös, jos nyt näin itse ajattelee maalaisjärjellä. Ja suurten kuntien kehittämislistalla olivat liikuntaryhmien maksuttomuus ja tilojen järjestäminen, tapaamispaikkojen kehittäminen. Ja tosiaan niin nämä tällaiset kuntakoon vertailut, niin ne perustuu tilastollisiin malleihin, joissa katsottiin aina esimerkiksi yhtä väittämää ja se, että erosiko se väittämän todennäköisyys sitten sen kuntakoon mukaan. Niin näistä sitten poimittiin näitä vähän enemmän räätälöityjä tuloksia, mutta ehkä mä sitten kuitenkin voisin yleistäen sanoa, että kaikki nuo pylväät, mitä tuolla esitettiin, niin ne teemat ja tärkeydet siellä kyllä pätee varmasti ihan kaikkien kuntien asioihin. Näihin sanoihin kiitän tästä mahdollisuudesta, että pääsin esittelemään vanhusneuvostokyselyn tuloksia, ja pieni makupala, kun kerta juhlimme vanhusten viikkoa, niin meneillään on myös Vie vanhus ulos -kampanja, ja Olemme sitä Ikäinstituutissa nyt jo 12 vuotta tehneet, ja haastanpa kaikki ulkoilemaan iäkkäiden kanssa. Tässä vähän toimintaohjeita myös listattuna. Kiitos paljon. Kiitos paljon, Katja. Aivan äärettömän mielenkiintoinen yhteenveto tästä vanhusneuvostokyselystä, ja heti tulee nyt itselle semmoinen ajatus, että kun kuvasit sitä, että vanhusneuvostot vastasivat, että kunnissa ikääntyneiden psyykkinen tuki koetaan aika matalaksi, ja se kouluarvosana oli siinä 6,6, jos minä muistan itse, niin ajattelen, että tähän liittyy vahvasti myös se asia, josta me olemme tänään puhuneet, ja sen puhetta toivottavasti vielä jatkamme. Anu Jansson, väitöskirjatutkija, on todennut tällaisen lauseen, että ikääntyneiden arvostus on paras lääke yksinäisyyteen ja tueksi osallisuuteen. Ja silloin kun me arvioimme tai ikääntyneet arvioivat omaa psyykkistä toimintakykyään, niin siihen varmasti liittyy myös se kokemus siitä yksinäisyydestä ja kokemus siitä, olenko minä arvostettu tämän yhteisön jäsen. Ja kun toit esiin myös siitä, että erityisen niin kuin tärkeäksi on koettu se, että voitaisiin kunnissa tarjota niille toimintakyvyltään hauraammille ikääntyneille ryhmäliikuntaa, niin ajattelen, että yhteistyö
jota teidän kanssa olemme tässä ikäystävällinen Etelä-Karjalan hankkeessa tehneet, vastaa siihen. Eli meillä on käynnistynyt tänä syksynä ja on käynnistymässä kaikissa alueen kunnissa Pysytään pystyssä liikuntaryhmät, jotka on suunnattu nimenomaan niille kaatumisvaarassa oleville ikääntyneille. Mutta haluaisin tähän vielä myös niin kuin todeta sen, että hyvinvointialueilla myös Etelä-Karjalassa hyvinvointialueiden yhteisten vaikuttamistoimielinten työ on käynnistymässä. Eli hyvinvointialueen yhteisen vanhusneuvoston työ käynnistyy täällä Etelä-Karjalassa nyt vuoden loppuun mennessä, kuten varmasti muillakin hyvinvointialueilla. Ja hyvinvointialueen yhteisen vanhusneuvoston jäsenet ovat ikääntymisen asiantuntijoita ja edustavat yhdessä eteläkarjalaisia ikääntyneitä. Ja se, mitä Katja myös kerroit, niin yhteistä työtä totisesti niin alueen järjestöjen, ikääntyneiden, heidän läheistensä ja kuntien kanssa tarvitaan jatkossakin. Mutta oikein lämmin kiitos Katja sinulle ja meidän yhteinen työ jatkuu. Ja kuten nyt kutsuit tässä, että Vie vanhus ulos -kampanja on menossa, niin tiedän sen, että Eksoten toimintakyky- ja hoivapalvelujen yksiköt ovat mukana myös tässä kampanjassa. Ja nyt näyttää siltä, että kello on 14.03 ja meillä lukee siellä kahvitauko vasta kello 14.15, mutta me lähdemme nyt tauolle. Ja toivottavasti voit sitä luontoa sieltä omasta ikkunasta ihailla tai käydä vaikka pienellä happihyppelyllä. Emme kuitenkaan ole venyttämässä nyt tätä meidän kahvitaukoa, vaan palaamme takaisin webinaariin kello 14.20. Eli tervetuloa, kiitos tähän asti sille puhujille, asiantuntijoille ja tervetuloa takaisin linjoille kello 14.20. Siihen saakka, heippa! No niin, tervetuloa takaisin Ikäakatemia-webinaariin. Toivottavasti sinun taukosi oli mukava. Nyt me jatkamme turvallisuuskouluttaja Vesa Kultasen todella ajankohtaisella dia- tai asiantuntijapuheenvuorolla, eli kotona asumisen turvallisuus. Ja Etelä-Karjalan pelastuslaitoksen turvallisuuskouluttaja Vesa Kultanen. Tervetuloa, Vesa. Tänne teille juttelemaan näistä asioista ja ei muuta kuin mennään asiassa eteenpäin. Seuraava dia. Otan vaan siinä. Hyvä. Elikkä aika useasti on lähestynyt tätä alkuunsa tämmöisellä eteläkarjalaisella tutulla kuvalla. Tämä on Etelä-Karjalan pelastuslaitoksen alue, mutta tämä on myöskin Eksoten yhteinen toiminta-alue. Ja myös sitten 1.1.2023 niin meidän hyvinvointialue yhteinen alue. Ja tämän kuvan avulla on kertonut se, että minkä tyyppistä tämä meidän toiminta täällä ja mihin meidän pitää niin kuin varautua. Eli meillä tässä toimintaympäristössähän on tässä menee valtatie 6 sekä sitten meillä on tässä paljon vesistöä ja on tuo Venäjän raja tuossa sekä Saimaan kanavaa, teollisuutta, monenlaista toimintaa. Sitten on myöskin tämmöisiä muita paikallisia tunnistettuja riskejä, ja meidän pitäisi jollakin tapaa niihin pystyä varautumaan. Se on niin kuin semmoinen meidän perustehtävä. Sitten sen varautumisen jälkeen, kun ollaan tunnistettu nämä mahdolliset riskitekijät tässä meidän omassa eteläkarjalaisessa toimintaympäristössä, niin sen jälkeen, kun on tunnistettu, niin niihin pystytään jollakin tapaa varautumaan. Mielellään ennaltaehkäisevästi, mutta sitten myöskin saadaan tietoa, että miten me toimitaan, jos tämä riski realisoituu ja miten se hoidetaan sitten myöskin tavallaan tämä palautumisvaihe tässä näin. Ja sitä riskien tunnistamista niin tehdään yhteistyössä muun muassa Eksote, muut viranomaiset ja yhteisöt, järjestöt. Kaikki on tässä ollut meillä tukena, eli siinä ei olla pelkästään yksinään.
Sitten jos ajatellaan niin kun pelastumme näkövinkkelistä tätä CAT-viitekehystä, niin minkä tyyppisiä kohderyhmiä meillä tässä on ja miten niitä on lähdetty viemään eteenpäin ja tätä kehittämistyötä, niin tietysti tässä yhteydessä iäkkäät ihmiset on ollut myöskin tässä mukana tuossa, kun nähdään tuo sidosryhmäkartta, niin siellä on monenlaisia toimijoita. Meillä on ollut järjestöjä mukana, järjestöjä koulutettu, Exoten kanssa tehty yhteistyötä. Sitten meillä on ollut myöskin seurakuntaa, kuntaa, muita viranomaisia palvelutuottajia, myös yksityisiä palvelutuottajia. Muistetaan aina, että se asukas sekä asiakas on siinä keskiössä. Ja kun lähdetään sisältöä rakentamaan tässäkin CAT-viitekehyksiä sieltä alusta alkaen, niin ensimmäisenä on se asiakasymmärryksen koonti. Eli meidän pitää tunnistaa sen kohderyhmän asiakkaan se tilanne ja ne asiakastarpeet, että pystytään ratkaisemaan mahdollisesti jokin tämmöisen turvallisuuteen liittyvä ongelma sitten. Ja sitä kartoitusta tehdään alussa ja sitten siihen lisätään vielä tutkimustietoa, mitä saadaan eri lähteistä. Eli Exote antaa tietysti oma tutkittua tulostaa sieltä ja sitten pelastustoimi omansa ja sitten niistä yhteistyöllä niin kuin päässään tässä koton asumusturvallisuudessakin eteenpäin. Ja meillä sitten ollaan aina yhteistyössä tai sitten erikseen, jos me ollaan jotain turvallisuusviestintää, turvallisuuskoulutusta näille kohderyhmille toteutettu ja lähdetty suunnittelemaan, niin se on aina sen tarpeen mukaisesti ja hyvin joustavasti ja ketterästi. Eli se on meillä tässä. Tämä on ketterän kokoinen maakunta, niin täällä toimitaan monella tapaa myöskin ketterästi, nopeasti kokeillen. Otetaan sieltä, pilotoidaan ja otetaan kokemukset talteen, päivitetään sitä konseptia sitten ja jatketaan edelleen sitä kehittämistä. Ja aina sitten eri vaiheessa mietitään, että ketä muita meillä pitäisi olla tässä toteutuksessa aina osatoteutuksessa mukana. Että se on niin kuin meillä ollut alusta saakka eteläkarjalainen vahvuus tehdä asioita yhdessä ja ketterästi ja kokeilen. Lisäksi myöskin on tärkeää, että asioista myöskin sitten kysytään niitä palautetta ja meilläkin tässä hyvinvointialueella niin uudet asiakaspalautejärjestelmät on kehitteillä ja sitten täsmennetään tietysti vielä. Voi pelastuslaitoskin kysyä omissa turvallisuusviestintätapahtumissa tarkentavaa tietoa ja niistä sitten koottaa sitä asiakastietoa meille yhteiseksi hyväksi. Tässä kotona asumisturvallisuuden toiminnan hyödyistä on halunnut nostaa tuommoisia asioita. Tätähän on nyt tehty jo kohta lähes 10 vuotta hyvä, ettei nyt, ei nyt ihan mutta vielä, mutta kohta voidaan synttäreitä pitää sille. Mutta meillä on alusta alkaen ollut hyvä vuoropuhelu Exote-edustajien kanssa. Eli ollaan käyty siellä ruorissa ja kehitetty asioita yhdessä, ollaan saatu hankerahaa ja sillä voi olla pystytty sitten viemään asioita eteen, mutta sitten myöskin ihan käytännön tasolla. Et kaikkea ei tarvita aina sitä hanketta tai hankerahoitusta, vaan voidaan viedä niitä asioita tässä arjessa mukana. Pienistä asioista monesti tämä turvallisuuskin on kiinni ja niitä pystytään ketterästi ja nopeasti myöskin parantamaan. Tosin tietyt asiat on myöskin sellaisia, että ne vaatii aikaa ja ne ei ole aina meistä kiinni ja erityisesti vielä tässä haastavassa taloudellisessa tilanteessa. Erityisiä helmiä tässä on, mitä ollaan tehty, niin tämä ilmoitusmenettelyn kehittäminen on, eli se, että miten vaikka Exote kotihoidon tai eri palvelutuottajat tai yksityispalvelutuottajat voi ilmoittaa silloin, kun siellä työssä näkee jonkun tämmöisen erityisen vaaratekijän siellä asumisympäristössä. Ja se ilmoitusmenettely, se on tarkentunut tuossa vuosien saatossa myös. Sekä myöskin, että mitkä asiat sitten on niin kuin huoli-ilmoituksella, mikä tulee sieltä vanhuspalvelulaista, niin hoidettavissa. Tämä koskee myöskin pelastuslaitoksen henkilöstöä, eli ollaan tehty monenlaisia kokeiluja, lähdetty mukaan sinne kotihoidon matkaan, tutustuttu palveluihin ja myöskin sitten osattu mainostaa näitä ilmoitusmenettelyitä myöskin Exoten iso avun näkökulmasta. Ja tämä vuoropuhelu toivottavasti jatkoa ja uskon, että siinä on nyt tehty sellaista hyvää pohjatyötä, erityisesti kun mennään tähän hyvinvointialueelle. Myös järjestöjä ei kannata ikinä unohtaa, pitää mainita aina tässä erikseen. Eli meillä on tosi hyvä suhde ollut järjestöjen kanssa
Ja aika usein sanotaan, että järjestöt on se, meillä täällä myöskin semmoinen voimavara, ja toivon, että tulevaisuudessa tämä yhteistyö myöskin jatkuu, ja silleen, että se on niin kuin molemmin puolin hyödyntävää. Eli ettei pelkästään meidän puolelta niin kuin oteta sitä hyötyä irti, vaan se, että se myöskin tuottaa lisäarvoa sinne järjestökenttään. Lisäksi meillä on täällä paikallisesti erittäin hyvä koulutusyhteistyö. Meillä on täällä huippu LUT ja LAP sekä sitten myöskin täällä paikallisesti ollaan just Sampon tiloissa, ja meillä on sitten myös ollut täällä Sampon sote-puolella erityisesti niin tätä turvallisuuskoulutusyhteistyötä lähihoitajaopiskelijoille. Mutta kun tämä maailma muuttuu, ja meidän pitää sitten olla siinä muutoksessa mukana, mutta suomalainen yhteiskunta on kuitenkin varautunut, eli se on nyt nähty jo pitkän tässä kevään aikana. Eri viranomaiset on tullut Framille ja ollaan oltu kansalaisten parissa silloin, kun hädänhetki alkaa, tai ne uhkat ja sitten ehkä sitten jonkunnäköinen paniikkikin niin päässä valloille, niin silloin on tärkeää, että viranomaiset tulee esille eikä pysy siellä omissa bunkkereissa. Tätä on toteutettu myös Etelä-Karjalassa jo viime kevään aikana, eli ollaan oltu erilaisissa järjestämässä erilaisia yleisötapahtumia, ollut mukana siellä eri viranomaiset yhdessä. Eli meillä on näitä globaaleja uhkamalleja, mitkä on realisoitunut, eli tuo Ukraina-tilanne tuossa ja sitten miten tuo lähinaapuri tuossa toimii siellä Ukrainan maaperällä. Sekä meillä on myöskin tästä just selvitty pandemiasta, sekä meillä on myöskin semmoisia, mitkä ilmastonmuutokseen liittyviä asioita. Osalle mahetaan jotain ja osalle ehkä ei pystytä hidastamaan. Mutta suomalainen yhteiskunta on tiivis ja meillä on täällä tehty yhteiskunnassa tämmöinen turvallisuusstrategia, mikä ulottuu ihan tänne yksilötasolle. Eli se, että me varaudutaan erilaisiin yhteiskunnan häiriötekijöihin yhdessä. Siellä on ympäristöuhkia, siellä on sähköinfraa erityisesti, nyt se huolettaa meitä tuleva talvi, ja sitten myöskin suuronnettomuudet. Ilmastonmuutoksesta on sanottu, että meilläkin tässä Suomessa niin erilaiset myrskyt ja tämmöiset poikkeustilat, yhteiskunnan häiriötilanteet, ne tulee kasvamaan. Ja sen takia on tärkeää, että ollaan yhdessä ja tehdään asioita yhdessä. Ja tämä varautuminen lähtee ihan tuonne yksilötasolle, ja tunnistettu sen tiettyjä asioita. Myöskin tässä meillä Etelä-Karjalassa, kun lukee olkoon Exoten dokumentteja tai Etelä-Karjalan pelastuslaitoksen suunnitelmien dokumentteja, syrjäytyminen on yksi, ja erityisesti nyt tämän pandemian jälkeenkin ja aikana on tapahtunut, tai sitten syrjäytymisvaarassa olevat nuoret, vanhukset, sitten erilaiset onnettomuudet, mitä meillä sattuu täällä, ja sitten myöskin se turvattomuuden tunte. Että ne on yksi semmoisia tärkeitä juttuja kanssa, mihin puuttaa. Samoin myöskin tietysti väkivaltarikollisuus. Sitten on päihteet ja tietysti kun ollaan nyt vanhusten viikkoon, niin sitten nuo kaatumiset on myös erittäin tärkeitä, että niihin pystytään vaikuttamaan jollakin tapaa. Meillä pelastuslaitoksella ollaan lähdetty miettimään näitä asioita tämmöiset kokonaisturvallisuuden arvoketjun kautta. Eli se, että ollaan puhuttu hyvinvoinnista, terveydestä ja turvallisuudesta. Eli pitkä aikahan on ollut HYTE-työ, mutta nyt siihen, että lisätään myöskin se turvallisuus. Eli pystytään varautumaan erilaisiin yhteiskunnan häiriötekijöihin ennalta ja sitten toimimaan silloin, kun joku häiriötilanne meille tupsahtaa tänne Etelä-Karjalaan ja sitten myöskin palautumaan siitä yhdessä kohti uutta parempaa sitten myöskin. Meillä täällä alueellisesti on tunnistettu tietysti tämä ikääntyminen, eriarvoistuminen ja sitten nämä aluekehitykseen liittyvät asiat. Ja pitkä on meillä pelastuslaitoksessa tämä peruskaura on nämä vaaratilanteet, onnettomuudet, kansalaistaidot, tämän tyyppiset asiat myöskin. Ja nyt meitä pohdituttaa nämä laajat energiakatkot, sää- ja ääriilmiöt ja sitten tämä, mihin pystytään varautumaan, niin on tämä omatoiminen varautuminen, vähintään tuo 3 vuorokautta. Meidän omasta palveluverkosta, millä pystytään vastaamaan osittain, niin meillä on
on tässä Etelä-Karjalassa jokaisessa kunnassa jonkunnäköinen palvelupiste. Ja tuossa nuo punaisella kolmiolla olevat on tämmöisiä päätoimisia palvelupisteitä, eli paloasemia, missä on 24 tuntia 7 päivänä viikossa vuoro. Ja sitten meillä on noissa vihreissä pallukoissa päätoiminen päivähenkilöstö, sekä siellä on sitten myöskin sopimushenkilöstö, ja sitten meillä on ihan sopimuspalokuntia ylläpitämiä paloasemia. Ja näissä kuitenkin suuri osa meidän niin kuin hälytystehtävästikin niin on hoitaa myös sopimuspalokunnat. Eli sanoisin, että sopimuspalokunnat on jossain mielessä hyvä harrastus, mutta myöskin sanoisin, että he on puolen ammattilaisia vähintään. Et se on niin kuin enemmän kuin se normaali harrastustoiminta. Se on hyvin sitovaa ja siitä heille täys kunnia. Mutta tähän arjen turvallisuuteen viitekehykseen niin kuin haluaisin palata sillä, että millä me pärjätään täällä Etelä-Karjassa eteenpäin eri yhteiskunnan häiriötilanteissa on, kun pidetään nuo kolme asiaa mielessä. Eli niillä on jonkunnäköinen riippuvuussuhde siinä, että ihmisillä on hyvä olla täällä, olkoon nuoria tai sitten vanhuksia, tai sitten jos on vajaatoimintakykyinen jollain muulla tavoin. Mutta miten varaudutaan sitten tässä maakunnassa niin, että tämä hyvinvointi, terveys, turvallisuus toteutuu? Meitä on kohdannut jo täällä Astat ja Veerat sekä sitten ollaan katsottu välillä myöskin tuollaisia talvisia ääriilmiöitä, niin niihin olemassa myöskin omat konseptinsa. Eli yksi, mitä ollaan kehitetty tässä jo useamman vuoden aikaa, on tämmöinen maakunnallinen valmiuskeskuskonsepti. Siinä on Exote ollut päätoimisena vetäjänä ja sitten pelastuslaitos on mukana sekä sitten siellä on paljon järjestöjä ollut mukana myöskin. Eli jos meidän jotakin kuntaa vaikka kohtaa tämmöinen talvimyrsky ja silloin meille tulee äkillinen palvelutarve kasvaa, eli ei välttämättä, jos ajatellaan, että Exote on vienyt palveluita paljon sinne kotiin, niin niitä ei päässäkään viemään sinne jonkun, että meillä on talvella myräkkä päällä ja sitten joudutaan, että siellä on puita kaatunut tielle ja sen johdosta sitä palvelua ei pystytä sinne tuottamaan, sähköt saattaa olla poikki, vettä ei tule, niin voidaan perustaa johonkin taajamaan tämmöinen alueellinen valmiuskeskus. Eli silloin pystytään tuottamaan tiettyyn yhteen paikkaan näitä palveluita yhdessä ja tunnistamaan myöskin niitä asiakastarpeita, palvelutarpeita siellä. Paikka usein valitaan niin, että siellä on sitten myöskin se varavoima ja muut semmoiset fasiliteetit lähellä, että se toiminta pystytään eteenpäin viemään. Mutta tässä tehdään yhteistyötä myös sitten kuntien kanssa ja näitä on harjoiteltu useammassa kunnassa ja seuraavaksi lähdetään tuonne Savitaipaleelle. Omatoimiset varautumiset vielä se, että meillä on erilaisia tarpeita jokaisella siellä kotona. Eli asutaanko isommalla perheellä, onko meillä siellä kotieläimiä, onko meillä jotain sairauksia, onko meillä oma kaivo vai asutaanko täällä ihan kaupunkikeskustassa taajamassa. Niin se varautuminen lähtee siitä, että tunnistetaan omat tarpeet, että mistä ollaan riippuvaisia. Ja vähintään varaudutaan niin, että meillä pystytään olemaan se 3 vuorokautta, sanotaanko kaupassa käymättä tai kotonta lähtemättä. Mutta tietysti tuolla haja-asutusseudulla, niin siellä ei joka päivä käy muutenkaan kaupassa, niin tämä 3 vuorokautta täyttyy aika nopeasti kyllä siellä. Mutta me pitää tässä niin aina tunnistaa se itse, mistä ollaan riippuvaisia ja varautua sen mukaisesti. Muutama sana onnettomuuksien ehkäisystä tässä niin kuin lopussa, eli meillä on noin 3000 tulipaloa vuosittain kodeissa ja viime vuonna näistä 58 johti palokuolemaan. Eli silloin kun aloittelin reilu 10 vuotta näitä turvallisuuskouluttajan hommia, niin silloin huideltiin lähempänä 100 palokuolemassa vuosittain. Jokainen näistä on liikaa. Ja varsin yksinkertaisella asialla päästäisiin asiassa eteenpäin, eli se, että
kotona olisi se toimiva palovaroitin. Se on oikeastaan ainut lakisääteinen asia, mitä pelastusviranomaisiin kotiin vaatii. Eli muistetaan se, että pidetään ne palovaroittimet kunnossa, vähentää 1/64 kohden, niin sillä päästään jo hyvin pitkälle. Ja erityisesti jos meidän toimintakyky on vajavainen, niin silloin tämä antaa siihen sitä etuottoa tavallaan meille ja aikaa siihen pelastautumiseen. Mutta tuossa on muutama yleisin tulipalosyttymyssyy, eli se ruoanlaitto, mutta sitten myöskin tämä tekniikka. Meillä on paljon tekniikkaa, ladattavia laitteita, ja ne nostaa päätään myös siellä. Samoin kynttilät ja sauna. Mutta tärkeää, että muistetaan se, että millä tavoin sitä apua siellä sinne kotiin saadaan, niin toivon, että kaikilla olisi se kännykässä 112 Suomi-sovellutus ladattuna. Se on kuitenkin siitä hyvä, että paljon liikutaan ämpäri Etelä-Karjalaa aina etiin, että katujen nimiä, polkujen nimiä reippaillaan tuolla luonnossa, niin tuo sovellutuksen avulla sitten hätäkeskus paikallistaa meidät sieltä. Samoin myöskin sen takia, että sieltä saa myös monenlaisia muita palvelunumeroita tai palveluita tuon 112 Suomen sovellutuksen kautta. Eli kannattaa käydä tutkimassa vaikka etukäteen hätäkeskuksen kotisivulta, siinä on tosi hyvää tietoa siellä niistä palveluista. Ja se, että kodissa tai työpaikalla tarkistetaan, että siellä on ne osoitenumerointi on näkyvästi, koska saattaa olla, että me itse tietää sen osoite, mutta siitä ohikulkija saattaa havaita jonkun onnettomuuden sairaskohtauksen ja tarvii sitä tietoa. Eli tässä on muutamia semmoisia nostoja tähän hetkeen. Eli se varautuminen on nyt tämmöinen päivän ykkössana, mitä varmaan niin kuin valtamediassakin joka päivä meistä kuuntelee, seuraa, katsoo Ukraina-tilannetta sekä monia muita asioita myöskin. Mutta tärkeää on se, että tietää pää kylmänä ja seurataan mediaa, useita eri kanavia ja uskotaan sieltä sit sitä faktaa vasta, kun se näkyy monessa mediassa. Eli se on niin yksi meidän varautumisen asia myöskin. Että jos meitä joku informaatiovaikuttaminen tai tämän tyyppinen hybridivaikuttaminen uhkaa, niin se, että pidetään semmoinen kansalaisjärki, seurataan viranomaistiedotteita ja silloin, kun viranomainen tiedottaa omista eri lähtökohdistaan sitä samaa asiaa, niin silloin se alkaa niin kuin vahvistumaan, että tämä täytyy olla aika vahvalla pohjalla. Ja meillä täällä Etelä-Karjalassa varautumisen yhteensovittaja on EK-turva ja siihen liittyvät sitten näitä meidän omat alajaokset, mihin liittyy tai mistä koostuu eri kunnat, viranomaiset, sitten siellä on järjestöjen edustusta. Eli tällaisella foorumilla tässä maakunnallisesti tätä varautumista kehitetään. Mutta jokainen meistä voi varautua ja pitää varautua henkilökohtaisesti siellä omassa kotipiirissä minimissä tuo 72-4 tuntia, niin se on jo aika paljon tehty. Kiitoksia. Kiitos paljon, Vesa, todella ajankohtaisesta puheenvuorosta. Ja nyt haluan kertoa teille webinaarin osallistujille sen, että tämä Vesan puheenvuoro toive tuli viime syksyn Ikäakatemian webinaarin osallistujilta. Eli kysyimme silloin osallistujien toiveita tämän syksyn Ikäakatemiaan ja siellä nostettiin esille tämä kotona asumisen turvallisuus. Ja nyt ne asiat, mitä jokainen webinaarin osallistuja voi tällä hetkellä tarkistaa tai omalta läheiseltään, iäkkäältä läheiseltään, on se, että onko palovaroitin toimiva siellä iäkkään läheisen tai sinun omassa kodissasi. Ja samoin se, että onko sinun älykännykkääsi ladattu jo se 112-sovellus. Jos ei ole, niin tee ihmeessä se. Nämä ovat pieniä asioita, mutta ne ovat merkityksellisiä asioita silloin, kun se tilanne on sellainen, että se
äkillinen hätä osuu meidän omalle kohdalle. Kiitos Vesa. Ja nyt haluan toivottaa tervetulleeksi meidän kokemusasiantuntijan, eli Tuija Nummela. Oikein sydämellisesti tervetuloa Tuija myös sinulle. Sinä olet tutkinut paljon ylisukupolvisia hoivakokemuksia, ja niistä saamme kuulla seuraavaksi. Ole hyvä. Asiassa tämä nyt on jatkokertomus tälle tarinalle. Viime syksyn webinaarissa olin niin kuin esittelemässä niitä tämmöisiä ylisukupolvisia kokemuksia sinänsä, ja siitä on nyt lähtenyt sitten niin kuin laukkaan tämä, että tässä niin kuin todella on nyt jotakin tulossakin jo. Tämän tarinan tausta on sellainen, että me ollaan niin kuin ihan omassa ystäväpiirissä jaettu kokemuksia, minkälaista on, kun hoidetaan lapsia, vanhempia, ystäviä, puolisoita. Ja ne on aina ollut niitä semmoisissa hyvin suljetussa ja piireissä jaettuja juttuja. Ja nyt tästä sitten tuli tämä ajatus, että tästä on tulossa julkaisu. Ja on itse kirjoittaja, sitten tässä on tämmöinen vanhan ja varsan työpari. Tässä on tämmöinen nuori Julia Savtsenko on sitten kuvittamissa. Ja tuossa Jullen kuva on jo tuossa tässä tämä yksi kuva. Ja tämä taustassa on se, että tässä on nämä tämmöiset sukupolvikokemukset. Mie kuvaan sen jälleenrakennuksen sukupolveen, joka on se meidän vanhempien, minun vanhempieni sukupolvi, joka on nähnyt sen sodan. Sitten nämä suuret ikäluokat ja sitten itse myö nämä 50-tukulaiset, jotka tullaan tässä suurten ikäluokkien imussa. Ja sitten nämä teidän nämä Y-sukupolvet, niin ne kuvataan sitten siinä kanssa. Ja sitten niin kuin ajatuksena on se, että kerätään sitä kokemuksellista tietoa, että mitä tämä ylisukupolvinen hoiva ja auttaminen on. Ja tätä varten niin me on haastatellut noin 40-50-luvulla syntynyttä. Siinä on työssä olevia eläkeläisiä, naisia, miehiä, naisia enemmän, parisuhteessa pitkään olleita, uusperheitä, eronneita, yksin asuvia. Eli semmoinen hyvin tämmöinen kirjava satsi. Ja sitten vielä se, että itse olen niin kuin myös tässä se kokija ja kertoja. Olen hoitanut iäkkästä äitiä pitkään, nyt jo edesmennyttä. Sitten mulla on lapsia, edellä rinnalla kulkijana on ollut, lapsen lapsia on 4. Ja sitten hoidan oman yhden ystävän asioita. Ja sitten teen myös vapaaehtoistyötä, että olen tämmöinen niin kuin lajin tyypillinen edustaja. Ja nyt tässä sitten kerron lyhyesti näistä tuloksista, mitä on saanut. Ja 50-luvulla syntyneet, he todella auttaa paljon lapsia ja lapsenlapsia. Molemmat isovanhemmat on mukana paljon aikuisten lasten elämässä, arjessa, arjen tukena ja elämän kriiseissä. Ja lapsenlapsia hoidetaan paljon, mutta kukaan ei hoida pääsääntöisesti lapsia, koska on hyvät julkinen päivähoitojärjestelmä, että niin kuin eläkkeellä olevien tehtävä on paikata sitä järjestelmää, tätä julkista, niin tässä kuin monessa muussakin. Sitten leikitään lasten kanssa, tehdään kodiaskareita ja sitten monet niin kuin on sanonut, että on saanut korvaavan kokemuksen, että kun omien lasten kanssa oli vähän tylsää olla siellä hiekkalaatikolla eikä oli nämä elämän ruuhkavuodet muutenkin, niin nyt voi ottaa niin kuin revanssia tavallaan tehdä tämmöisiä hyviä asioita näiden lasten kanssa, lastenlasten kanssa. Ja sitten lomaillaan paljon ja vapaa-aikaa ja yökyläilyä, hyvin tällaista monenlaisia asioita. Ja sitten se, että me ollaan niin kuin hyvin paljon myös tämmöisinä auttavina ja tukevina aikuisina. Että tässä on niin kuin selkeästi semmoinen yksi sukupolven niin kuin muutos tapahtunut, että kun tämä meidän sukupolvi ei niinkään kertonut vaikeuksia omille vanhemmilleen, niin nyt tässä on niin kuin lehti kääntynyt, että me ollaan niin kuin paljon tämän ikäiset mukana, siis niiden lasten kriiseissä ja elämän tukemisessa. Et se on niin kuin semmoinen toinen asia. Sitten taloudellistakin tukea annetaan, taataan lainoja, ostetaan lapsille kaikkia harrastusvälineitä ja
tavaraa ja kuka enemmässäkin määrin, mutta rahasta ei puhuttu hirveän paljon. Et se on vähän semmoinen, että se ei kauheasti tullut esille. Sitten annetaan tämmöistä emotionaalista ja kasvatuksellista tukea ja siirretään sitten niin kuin tätä sukupolvien ketjua lastenlasten kanssa, marjastetaan, sienestetään, suvun perintöä siirretään, että sillä on niin kuin iso merkitys. Ja ennen kaikkea sitten se, että mikä muutos on tapahtunut sitten tästä meidän niin kuin lapsuuden perheestä ja tämän päivän perheestä, että on ollut myös iso asia, että on kauhean monimuotoisia perheitä, on uusperheitä, on bonuslapsen lapsia, bonuslapsia, on kansainvälisiä adoptioita perheissä, on, voi olla vaikka huostaanottoja ja tämän tyyppisiä. Että on niin kuin, ollaan myös mukana tämmöisessä hyvin monimuotoisessa perhetilanteessa. No sitten se, että minä kysyn siinä, että mikä arvot, että miksi te autatte lapsia tai lapsen lapsia, niin ensimmäisenä siinä on niinku tämmöinen velvollisuus ja rakkaus. Et se on niinku semmoinen, että kun tähän maailmaan on niinku lapsia saatettu ja on saatu, niin on velvollisuus myös niinku auttaa heitä ja se rakkaus, että kenelle sitten, ellei lapsillensa. Ja sitten monilla, etenkin naisilla, oli tämä oman äidin malli, että sitä niinku tuodaan, että kun me ollaan se sukupolvi, joka on niinku ruualla rakastettu, että se, että pötyä piti olla pöydässä ja ruoka valmista, niin vaikka me on niinku tiettyjä asioita ollaan katkotaan siinä sukupolvissa ketjussa, niin tämä on niinku yksi semmoinen, että sitä omaa äidin mallia tuodaan niinku edelleenkin. Ja sitten ihan se, että nämä lapsenlapset ja lapset tuo iloa ja merkitystä elämään. Ja et voi ajatella myös, että minä myös tarvitsen heitä. Et minä niinku tässä tämän ikäisenä ihmisenä, niin mä tarviin niinku sitä yhteyttä lapsiini ja tarvitsen myös sitä lapsen lapsia. Et tässä on myös ihan semmoisia niinku itsestä lähteviä asioita. No sitten tämä ikäluokka vielä, 50-lukulaiset, niin auttaa vanhempiaan tai ovat auttaneet. Et tässä kysyttiin sitten se, että minkälaisia niinku niitä vanhoja kokemuksia, että tavallaan käytiin läpi sitä auttamisen moninaisuutta. Ja tämä on niinku todella uskomaton niinku kirjo se, että jos tällä kirjalla jotakin saa aikaiseksi, niin yksi tärkeä merkitys on se, että tuoda näkyväksi sitä epävirallisen hoivan määrää ja laajuutta. Että se, että omia vanhempia, niin heillä ohjataan, neuvotaan kaikissa niin kuin arjen asioissa. Että jos, kun tämä maailma on niin paljon muuttunut siitä, kun nämä ikäihmiset olivat niin kuin aktiiviajassa, niin tässä on niin kuin kaikki on muutoksessa, että se arki ei suju, ellei siinä ole niitä pienen tukea monenlaista. Ja tämä on nyt iso asia, tästä voisi vaikka pitkän esitelmänkin pitää, mutta otan nyt vaan nämä asiat tässä esille. Ja ennen kaikkea se, mikä on hirveän tärkeää, tämä palveluiden varmistaminen. Siitä on niinku tullut ihan kuin yksi semmoinen ammatti, se on kuin palveluohjaus, se tarvitaan niinku omainen olemaan puolivirallisena ammattilaisena siinä, että tietynlaiset palvelut niinku varmistetaan, pääsee laboratorion lääkäriin ja niinku kaikki tämä on niin moninainen tämä yhteiskunta nyt, ja tämä on yksi semmoinen tässä on tunnistettava asia. No sitten tietysti tämä digituki on ihan selvää, että suurimman osa vanhemmista vielä käytti puhelua tai näitä laitteita, mutta monet käytti niitä vain tämmöisenä puhelinlaitteena, että siinä tarvitaan paljon. Taloudellista tukea ei kovin paljon niin kuin tässä aineistossa niin kuin annettu esimerkiksi vanhemmille. Et vanhemmat oli se arvo, että ne tulee niin kuin toimeen aivan yksinään ja ei. Ja sitten on hyvin paljon näitä edunvalvonta- ja asianajotehtäviä. Ja tässä ensimmäisessä puheenvuorossa jo viitattiin siihen, että miten paljon on näitä pulmia, että kun esimerkiksi ikäihmisille ostetaan, tulee lehtiä tilataan. Ja joillakin oli se, että vanhemmille tuli 5 lehteä veneen lehdestä purjehdukseen ja isällä joku pieni perämoottori ja tuli vitamiinia ja lääkkeitä ja 5 aikakauslehteä. Nämä on niin kuin myös semmoisia ihan
joka tuli ihan konkreettisesti esille. Ja sitten niin tietysti samalla tavalla tämä sosiaalinen tuki ja tämä asumiseen liittyvä tuki, ne on isoja asioita. Ja sitten myös samalla tavalla, että nämä arvot, että minkä takia me nyt autetaan niitä omia vanhempiaan, että toki siinä on niin kuin ensimmäisenä on se rakkaus, välittäminen ja se vastavuoroisuus. Ja tässä meidän ikäluokassa tuli hirveän paljon esille se tämmöinen velvollisuus tämmöisenä hyvässä mielessä. Eli se ajatus, että meidän ikäpolvi on voi sanoa, että on semmoinen ensimmäinen tässä Suomessa tämmöinen koulutettu ikäpolvi. Ja meidän vanhemmat on niin kuin hyvin paljon satsannut siihen, että meillä olisi niin kuin parempi elämä. Eli se, että tällä sukupolvella se tulee niin kuin tämmöisen velvollisuus tämmöisenä takaisinmaksuna. Ja sitten se on niin kuin eri asia, että miten tämä sitten se seuraava, se Y-sukupolvi, että onko se enää kiinnostunut sitten niin kuin meistä huolehtimaan. Ja joillakin tuli sitten tämä semmoinen tämä myös, että on velvollisuus taakkana. Että kun tämä nyt on tämä kakku tässä, niin tämä pitää niin kuin hoitaa. Ja sitten monenlaisia motiivia. Joku lähti siitä, että on hirveän tärkeää, että voi vaikka niin kuin tukea, että oma äiti voi asua omassa kodissa mahdollisimman pitkään. Ja sitten myös semmoinen niin kuin turva antaminen, että nyt kun ne roolit on vaihtunut, että sitä vahvasta matronasta onkin nyt tullut semmoinen heikkoheiveröinen vanhus, niin siinä on niin kuin ne osat vaihtuu. Ja että nämä motiivit on myös niin kuin aika monenlaisia. Ja tämä oli niin kuin tämä kysymys oikeastaan melkein toimi vähän semmoisena terapeuttisena, että monet antoi niin kuin hirveän hyvää palautetta, että eipä näitä asioita tule niin kuin mieleenkään, että tämä jotenkin tämä haastattelu niin kuin auttoi heitä sitten niin kuin paikantamaan myös sitä. No sitten tässä ikäluokassa on paljon useita, jotka oli myös puolison omaishoitajana. Ja oli sellaisia, että oli semmoinen lyhyt saattomatka, että oli joku vaikea sairaus, vaikka syöpä, jolloin se puolison hoitaminen oli lyhyt aika, mutta sitten oli myös niitä pitkiä aikoja. Ja tämä on niinku tosi niinku iso asia niinku tulevaisuudessakin, niinku jotenkin jos onkin sitä hoitajuutta, on sekä tähän niinku vaakatasoon että sit myös tuonne ylöspäin. Niin tämä puolison omaishoitajuus vaatii todella paljon rakkautta, kestävyyttä ja taistelua näistä palveluista. Että nämä niin kuin koki, että se on niin kuin edelleenkin jo itsestäänselvyys, että se rakkaus, että kaikki se kestää ja kaikki se kärsii. Ja että niin kuin se omaishoitajuus on niin kuin annettu niin kuin semmoisena itsestäänselvyytenä. Ja näiden kokemus oli se, että niin kotiin sai hirveän hyvin apua. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun tuli se raja, että niin se kotihoito ei enää toimi, niin se on tämä sitten näistä palvelujen saaminen. Et se on se suurin pullonkaula, niin kuin kaikessa muussakin. Ja tässä näistä nämä haastateltavat, niin ne kaikki kieltäytyi tästä virallisesta omaishoitajuudesta. He koki sen niin kuin liian vaativana. Ja muutenkin se on, tämä on niin kuin aika rankka asia, tämä puolison rinnalla kulkeminen, koska monilla on niinku sitä eletä sitä sitkuelämää, että tehdään niitä kuvia, että sitten tehdään eläkkeellä sitä ja tätä ja sitten matkustellaan ja tehdään sitä. Ja sitten se ei toteudukaan. Että tavallaan siinä menee niinku myös unelma siitä eläkkeestä ja eläkepäivistä. Ja myös se, että nämä entiset puolisot, ne kulkee jollakin tavalla myös siinä mukana. Joko konkreettisesti, että autetaan entisiä puolisoita, tai sitten joka tapauksessa lasten kautta, kun ne lapset kautta, että tämäkin on niin kuin nyt tämmöinen isompi kirjo. No sitten sukulaisia ja ystäviä, niitä autetaan. Ja sukulaisissa on se, että on se yhteinen menneisyys, joka yhdistyy, ja se perustuu luottamukseen. Ja nyt ikääntyessä nämä sekä sisarussuhteet että myös niin kuin nämä sukulaissuhteet joutuu vähän uudenlaiseen tarkasteluun kanssa. Ja ne on merkittävästi, miten autetaan sit sukulaisia. Ja sama sit ystäviä, että koska tulevaisuudessa on entistä enemmän niitä, jotka asuu yksin, niin tämä ystävien merkitys tulee kasvamaan. Että voi sanoa, että ihan tutkimusten mukaan, että tulevaisuudessa meillä on niin kuin enemmän läheisiä ihmisiä meidän ympärillä, jotka ei ole välttämättä meidän sukua,
vaan ne perustuu niin kuin muihin ystävyyssuhteisiin. Ja mutta se, että ystävyys on kuitenkin vähän semmoinen hauras suhde siinä mielessä, että koska siinä ei ole sitä sukulaisuutta, niin se voi myös katketa. Mutta tämä on niin kuin merkittävä tämä ystävien rooli. Ja sama sitten niin kuin naapureita, nämä 50-lukulaiset, niitä autetaan tarpeen mukaan ja tilanteen mukaan. Ja se tulee myös se auttaminen varmaan sieltä lapsuudesta hyvin, hyvin paljon. Ja pohdittava aina on sitten se, että mitkä on sitten ne auttamisen rajat siinä. Ja suuri osa tekee vielä vapaaehtoistyötä. Ja siinä niin kun ne motiivina on se, että tämmöisen tyhjän tilan täyttäminen jollakin työelämän jälkeen, jollakin se voi olla vanhemman kuoleman jälkeen, tämä tyhjä tila täyttyy. Ja sitten siinä voi olla se, että tämmöinen hyvät asiat laitetaan kiertoon, hyvää kiertoon. Ja tämmöinen vapaaehtoistyö ylipäätään se tuottaa paljon iloa ja itselle ja vaikuttamisen paikkoja. Ja jotkut taas sanoo, että ei voisi vähempää kiinnostaa, että tätä ammattiyhdistystoimintaa on tehty kyllä työura täynnä, että nyt ihan jotain muuta. Ja sitten tästä kehitettävässä on, että monet olisivat halukkaita tekemään siis vapaaehtoistyötä, mutta ne ei löydä semmoista sopivaa kohdetta. Ja toinen on se sitoutuminen, että jos sulla on kalenteri on lapsenhoitamista ja lastenlasten hoitamista, niin miten sä niin laitat siihen kalenteriin vielä sen vapaaehtoistyön. Mutta tämä oli aika iso kysymys, mikä sieltä tuli. No sitten vielä niin kuin tämmöisen auttamisen arvojärjestys kysyttiin, että että jos ajatellaan, että nämä suuret ikäluokat, ne auttoi ylös vanhempiaan ja alas omia lapsia ja lapsenlapsiaan, niin sitten kun tämä meidän ikäluokka, nämä 50-lukulaiset, ne auttaa sekä lapsiaan, lapsenlapsiaan, sitten ne hoitaa omia vanhempiaan ja sitten vielä puolisoitaan, niin mikä on se arvojärjestys, miten autetaan? Niin tässäkin on erilaista, että jotkut on sitä mieltä, että omat vanhemmat menee ilman muuta edelle, koska ne on niin kuin hauraita. Ja sitten taas niin kuin omilla lapsilla on kyllä ne elämäjärjestyksessä. No jotkut taas oli niin kuin sitä mieltä, että on nyt tämä työelämä ja lapsiperheiden elämä on niin hektistä, että ne tarvii eniten sitä tukea. Mutta se, että puolison hoitaminen menee kyllä kaikkien niin kuin edelle, että se oli niin kuin semmoinen arvojärjestyksessä on. Mutta tämä on vähän se, että kom si kom saa, teki niin tai näin, niin tunnetasolla niin kuin aina toimii, niin kuin kokee niin kuin semmoista riittämättömyyttä ja syyllisyyden tunteita, ja ettei ole niin kuin kellekään tarpeeksi ja oma elämä jää siinä elämättä. Ja sitten kun näen vaikka niitä semmoisia luovia ratkaisuja, mitä ne on todella käynyt, kun ne kännykän kanssa hoitelee, samalla tekee ruokaa ja hoitelee äitinsä asioita tai muuta. Että ne on, niin kuin joutuu niin kuin varsinkin naiset niin kuin kääntymään niin kuin monelle mutkalle, että ne saisi tämän paletin järjestykseen. Ja tämäkin on semmoinen, että tätä hirveästi ei puhuta, niin kuin, että mikä se on sitten se tämä tämmöinen auttamisen arvot. No sitten tämmöinen mielenkiintoinen tämä sukupolvien niin kuin ketjun katkaiseminen, että missä se on niin kuin onnistuttu nämä katkaisemaan, niin nämä 50-lukulaiset on sitä mieltä, että ne ei puutu lasten elämään, ei oteta kantaa valintoihin ja autetaan, kun pyydetään. Että tässä on niin kuin semmoinen selkeä, että tapahtunut se, että jokaisella on niin kuin kokemusta tai monilla, että miten tämä edellinen sukupolvi aika vahvastikin ottanut kantaa elämän ratkaisuihin. Ja sitten se, että ollaan tätä puhumattomuuden kulttuuria rikottu. Niin kuin aikaisemmin puhuin, että kun meitä on vähän ruualla rakastettu, niin sitten se, että tämä 50-lukulaiset jo osaa niin kuin puhua lasten kanssa. Ja sitten harjoitetaan tätä suorittamisen kulttuurista enemmän läsnäoloon. Ja sitten näytetään tunteita ja kannustetaan puhumaan ylipäätänsä ja yritetään opetella tervettä itsekkyyttä. Ja sitten oma tulevaisuus, niin kaikilla oli ihan sama vastaus. Sitä ei rakenneta lasten varaan, ei haluta olla riipaksi, taakaksi, vaivaksi tai kuormaksi.
ja ostetaan palveluja tarpeen mukaan. Mutta kuitenkin niin kun nämä erilaiset asumisvaihtoehdot, nämä on todella paljon nyt niin kun pohdinnassa, että miten halutaan asua ja milloin muutetaan. Ja sitten kuitenkin niin kun toivotaan, että lapset ja lapsenlapset on elämässä paljon niin kun mukana ja auttamassa. Ja sitten vielä niin kun nämä kuulluksi tulemisen toiveet, mikä oli tämä otsikko, niin se, että nämä palvelujärjestelmät on niin kuin luotu sellaiseksi, että ne ei vastaa niin kuin perheiden ja ikäihmisten tarpeita. Ja nimenomaan sitten nämä 50-lukulaiset paikkaa niitä aukkoja. Ja sitten toinen niin kuin kuulluksi tuleminen on se, että yksityistä hoivasta on tulossa entistä merkityksellisempää, merkittävämpää. Niin kysymys on se, että miten sitten huolehditaan näiden auttajien tukitoimista ja jaksamisesta, että se on se oleellinen kysymys. Tuosta vapaaehtoistyöstä jo puhuttiinkin, että on niin kuin halua toimintaa, mutta mistä sitten löytyy niitä sopivia kohteita. Ja sitten tämä asumisen kehittäminen on ihan selkeä, että tarvitaan hyvin erilaisia asumisia. Ja just se, että kun palveluja tarvitaan saatavilla paljon kotiin, niin miten sitten kuullaan se omaisten ääni ja just niin näissä nivelkohdissa, kun puhutaan näistä palveluista. Ja sitten tämä kanssa oli, että kun tulevaisuudessa nämä sukulaisverkostot kutistuu ja ystävyyssuhteista tulee niin kuin entistä tärkeimpiä, niin silloin tämä vaikuttaa paljon siihen myös siihen palvelurakenteeseen. Ja sitten vielä lopussa tämmöinen huomioitava, että kun kiinnostus niin kuin menneeseen lisääntyy, niin kuolemasta puhuminen oli niin kuin yllättävän vähäistä, että jokainen niin kuin käsitteli sitä, mutta se, että semmoisia valmiuksia selkeästi tarvitaan ja tämmöisen ylisukupolvisen vaikuttamisen paikkoja. Eli yksinkertaisesti että meitä pitäisi kuulla enemmän ja nimenomaan herkällä korvalla. Ja sitten se, että autat läheistä tai vierasta, niin on kuin laittaisi rahaa pankkiin. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia, Tuija. 40 ihmistä on jakanut omasta elämästään ja jotenkin hiljaiseksi vetää heidän kokemuksensa siitä, että he kokevat, että palvelujärjestelmä on luotu niin, että se ei vastaa ikääntyneiden tarpeita tai heidän ääntään ei kuulla. Meillä on paljon tekemistä vielä, yhteistä työtä tarvitaan, mutta kiitos, mielenkiinnolla odotetaan sitä teidän julkaisua. Ja nyt meidän webinaarin päätöspuheenvuoron käyttää Exoten kehitysjohtaja Merja Tepponen. Hän on tehnyt jo pitkään valmistelutyötä täysipäiväisesti kohti hyvinvointialuetta, eikö näin? Ja nyt saadaan Merjalta tämänhetkisen tilanteen tiedot. Muutama kuukausihan tässä enää aikaa on, kun Etelä-Karjalan hyvinvointialue aloittaa, ja sitten ole hyvä, Merja. Kiitos, Sari, ja kiitos kaikille kutsusta tulla tähän webinaariin. Ja tosiaan käyn hiukan tätä meidän valmistelutilannetta eteenpäin ja sillä lailla, ja vähän taaksekin päin tätä aluetta, niin tässä on tosiaan tämä koko uudistuksen aikataulu. Usein puhutaan sitä sote-uudistuksesta, vaikka mukana on myös pelastustoimi, että tämä on sekä soten että pelastustoimen uudistuksen iso rakennemuutos, ja ollaan menossa tuossa aluevaltuustojen toimikaudessa, ja tosiaan niin kuin Sari totesi, niin tuossa 1.1.23 kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut ja pelastustoimen palvelut siirtyvät sitten näille hyvinvointialueille ja Etelä-Karjalassa Etelä-Karjalan hyvinvointialueelle.
Ja sitten näistä painopisteistä, miksi tämmöistä on lähdetty tekemään, niin ne ovat hyvin tämmöiset yhdenmukaiset sekä täällä sote-puolella että pelastustoimen puolella. Eli tämmöiset palvelut yhdenvertaiseksi kaikille. Tällä hetkellä meillä on yli 200 palvelujen järjestäjää Suomessa. Ja sitten 1.1.23 palvelut kootaan 22 hyvinvointialueen ja Helsingin kaupungin järjestämiksi. Ja tämmöiset ihmislähtöiset palvelut, kuten Tuija tuossa edellisessä puheenvuorossa kuvasi niitä toiveita ja näkökulmia, niin tavoitteena on, että palveluja kehitetään niin, että ne entistä enemmän vastaavat asiakkaiden tarpeisiin. Ja ne olisivat toimivat ja yhteensovitetut, että jokainen palvelu ei muodostaisi yksinään sitä palvelua, vaan se yhteensovittaminen on hyvin tärkeää. Ja ehkäisevä ja ennakoiva työ. Ja myös se kustannushillintä ja laadun ja vaikuttavuuden parantaminen. Ja tässä on pelastustoimen uudistuksen tavoitteet, jotka ovat hyvin samanlaiset. Yhdenvertaiset, laadukkaat, kustannustehokkaat palvelut, yhdenmukaiset palvelut. Ja myös haja-asutus, harva-asutusalueille olisi ne palvelut saatavissa. Mennään vaan eteenpäin. Ja tämä palvelujen yhteen sovittaminen on kaikille hyvin keskeinen asia, että asiakkaan palvelut koottaisiin semmoiseksi niin, että asiakkaan palvelupolku, ammattilaisen palvelut, digitaaliset palvelut muodostaa sellaisen kokonaisuuden, ettei asiakkaan tarvitse niitä hakea eri paikoista, vaan kontaktointi joko sähköisesti puhelimesta tai sitten niissä toimipisteissä, niin tapahtuu ikään kuin semmoisen yhden oven periaatteella, jossa sitten asiakkaassa otetaan kokonaisuutena ja huolehditaan sitä, että hän saa kokonaisvaltaisen palvelun. Ja täällä on vielä kuvattu sitä kaikkien toimijoiden yhdessä tekemistä. Eli tavoitteena on tämä hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden edistäminen, joka on kaikkien meidän yhteinen tehtävä. Ja siinä tarvitaan yrityksiä, järjestöjä, erilaisia alueellisia toimijoita, hyvinvointialuetta, kuntaa ja yhdyspintatyötä, vapaaehtoisia oppilaitoksia mukaan tähän kokonaisuuteen. Ja sitten yksi iso muutos, mikä tässä tulee tässä rakennemuutoksessa, on tämmöinen rahoitusmallin muutos, että nythän kunnat ovat järjestäneet ja rahoittaneet nämä palvelut kaikille alueille. Ja nyt sitten muuttuu niin, että valtio rahoittaa nämä palvelut ja niiden rahoitusmalli perustuu tarpeisiin. Eli sote-palvelujen osalta määräytymistekijöistä yli 81% on tämmöinen palvelutarvekerroin perusteinen, joka tarkoittaa sitä, että siihen otetaan huomioon alueen ikärakenne ja sitten myös erilaisten sairauksien ja alueen muita tämmöisiä asukkaaseen liittyviä tekijöitä. Niitä on yli 200 kaikkiaan tämmöisiä laskennallisia asioita, jotka THL sitten laskee tämmöiseksi ikään kuin indekseiksi ja palvelutarvekertoimiksi. Ja sillä lailla sitten otetaan mukaan myös tämä asukastiheys tässä sosiaali- ja terveydenhuollon määrittämistekijöissä, mutta sen osuus siellä se on vain 13%. Ja koko tästä rahoituksesta laskennallisesti 98% on sosiaali- ja terveydenhuollon kohdistuvaa ja 2% pelastustoimeen, mutta hyvinvointialue itse kohdentaa tämän kokonaisuuden niin, että ne asukkaiden tarpeet tulevat huomioiduksi. Pelastustoimen puolella siellä on sitten ne alueelliset riskikertoimet myös sitten merkittäviä. No sitten mennään ihan mitä sitten täällä Etelä-Karjalassa tapahtuu, niin mennään hiukan tarkemmin siinä. Etelä-Karjalassa tosiaan meillä on oikeastaan kaksi organisaatiota, jotka tässä yhdistyy sitten tämmöiseksi hyvinvointialueeksi, mutta se ei tarkoita, että ne vaan liimataan yhteen, vaan tässä samalla tehdään sitä palvelujen kehittämistä ja uudistamista, että saadaan paremmin asukkaiden tarpeisiin vastaavia palveluita. Ja sieltä henkilöstöä siirtyy Exoten osalta noin 5000 ja sitten pelastuslaitoksen osalta noin 140 tämmöistä päätoimista, mutta sitten sopimuspalokunnoissa on jo yli 600 näitä sopimuspalokuntalaisia.
Ja tämmöistä muutosta seurataan sitten kansallisesti tämmöisissä työryhmissä ja sitä seurataan joka kuukausi sitten ja katsotaan, että kuinka valmiita me olemme siihen 1.1.23 siirtymään sinne alueelle. Ja Etelä-Karjalassa meillä näyttää ihan hyvältä tämä tilanne. Tässä on tämmöinen kesä heinä-elokuun osalta tämä, nyt se on jo vähän korkeampi, sitten vähän on edetty sillä lailla, mutta esimerkiksi yhdyspinnoissa ollaan jo tehty ne kaikki tehtävät, joita tarvitaan sinne käynnistymiseen, mutta paljon meillä vielä on tekemistä täällä, että niitä katsotaan niin kuin suhteessa siihen. Ja sitten hyvinvointialueelle on myös luotu sillä lailla nämä organisoitumisen rakenteet, ja meillä on ollut nämä aluevaltuustovaalit silloin maaliskuussa niin kuin kaikilla alueilla ja meillä aluevaltuustossa on 59 jäsentä ja tosiaan sitten meillä on tarkastuslautakunta, aluevaalilautakunta, sitten aluehallitus ja sen jaosto ja yksilöasioiden henkilöstöasioiden jaosto. Sitten tulee tämmöinen osallisuus- ja demokratiajohtokunta, jonka hyvin keskeinen merkitys on nimenomaan osallistaa alueen asukkaita tähän mukaan. Ja sitten myös nämä vaikuttamiselimet, vanhusneuvostot, vammaisneuvostot, nuorisovaltuustot ovat keskeinen osa tätä. Ja maakunnallinen HYTE-johtoryhmä jatkaa myös. Ja hyvinvointialueen johtaja, joka avasi tämän tilaisuuden, niin on sitten valittu ja hän johtaa tätä organisaatiota virkamiehenä. Täällä on vielä kuvattu sitten hiukan tätä rakennetta näiden organisaation näkökulmasta, eli tavoitteena on se hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden edistäminen ja meillä on niitä toimialueita, arjen tuen ja toimintakyvyn palvelut, terveys- ja kuntoutuspalvelut ja pelastustoimi. Pelastusjohtaja on valittu jo tänne alueelle, mutta sitten nämä muut alueet ja sitten tämmöisten yhteisten palvelujen osalta, niin meillä on juuri käynnissä sitten rekrytointi 8 johtajalle, joihin voi hakea sitten sisältä ja organisaation sisältä ja ulkoa sitten vielä. Ja ne päättyy tuossa 10.10. Täällä on vielä sitten tätä valmistelua, kuinka sitten meidän strategiaa on valmisteltu, joka on se hyvin keskeinen asiakirja, niin sitä on aloitettu jo 2021 valmistella ja nyt viimeisimmäksi meillä on ollut sitten tosiaan aluevaltuustojen tämmöiset 2 strategiaseminaaria ja sitten meille tulee niin kuin vielä semmoinen 3. jossa sitten vielä hiotaan sitä, että semmoiset strategian kärjet on jo meille valittu ja ne ovat henkilöstön hyvinvointi, sitten näihin asiakasprosesseihin ja rakenteisiin liittyviä asioita, prosessit ja sujuvuus, että asiakkaat saisivat ne palvelut hyvin ja sitten myös se palvelurakenne toimisi hyvin. Mutta niitä vielä jatketaan niiden hiomista ja määrittelyä tarkemmalle tasolle. Palvelustrategia on sellainen asiakirja, joka jokaisen hyvinvointialueen tulee myös laatia, kun on strategia tehty, jossa tarkemmin sitten laaditaan sitten nämä tavoitteet alueelle. Meille tulee sieltä ministeriöstä vielä sitten näitä erilaisia yhteisiä tavoitteita kansallisesti, mutta sitten jokainen alue myös asettaa omat tavoitteensa tälle. Tämä on sosiaali- ja terveydenhuollon palvelustrategia. Rinnalla on myös pelastustoimen palvelutasopäätös, joka on samantyyppinen asiakirja sitten kuin tämä. No sitten ihan käytännössä, muuttuuko sitten mikään asiakkaiden palvelut tuossa 1.1. Pitääkö siitä olla huolissaan tai muuten, niin ei tarvitse. Samat palvelut ja sama henkilöstö siellä on auttamassa niissä asioissa ihan edelleenkin ja samat toimipisteet ja sama henkilöstö on siellä ja samat yhteydenottokanavat säilyy ihan ennallaan, että niihin ei tule muutoksia. Tässä, kuten tuolla aamullakin jo tämä nähtiin, että meillä on tosiaan iäkkäiden osalta ollaan tämmöinen kasvava ala, että voi sanoa, että ikääntyneiden palvelut on kasvuala täällä Etelä-Karjalassa. Ja minusta se on positiivinen asia, koska koskaan Suomessa ei ole eletty näin pitkään, näin toimintakykyisenä, näin hyvinvoivana sillä lailla. Mutta sitten meidän pitää myös osata tehdä niitä ratkaisuja sinne palveluihin ja muuttaa niitä asiakkaiden tarpeiden mukaisesti niin, että pystytään vastaamaan.
Ja kansallisesti on myös tämmöinen ikäohjelma käynnissä, ja siinä on sellaisia linjauksia, jotka liittyy juuri tähän asumiseen, asumisympäristön ikäystävälliseen, ja se on yksi keskeinen tavoite. Ja ihan niin kuin tuolla edellisessä Tuija Nummelan esityksessä tuli, että ne asumisen ratkaisut ovat niitä asioita, joita kaivataan tässä myös sitten tehtäväksi, ja siihen meillä on tosiaan sitä tekemistä sitten, ja yhdessä tehdään niitä uudenlaisia mallia myös tähän asumiseen, mutta siihen tarvitaan kuntien ja eri toimijoiden yhteistyötä. Tuossa kuvassa näkyy myös tuommoinen vaaleanpunainen viiva, jolla koira istuu hyvin tyylikkäästi tuossa kuvassa, niin me ollaan tehty myös kuntien kanssa tämmöistä ikäystävällistä ympäristöasiaa, ja sillä lailla on tehty tämmöinen ikäystävällinen reitti, jossa opiskelijat on ollut myös mukana tekemässä sillä lailla, että kuinka esteetön tämä reitti on. Että tämän tarkoituksena on, että tämä on helppokulkuinen, ja tämän avulla löytää eri palveluihin. Ja myös jos on muistisairautta, niin kun kävelee tätä pitkin, niin pääsee takaisin siihen lähtöpisteeseen sillä lailla ja eri puolelle, että on helppo niin kuin liikkua sillä lailla. Ja tämä on ollut myös apuna sellaisessa tilanteessa, kun on tullut uusia asukkaita. Ja ei aina pystytä neuvomaan välttämättä, niin onkin huomattu, että tämä toimii myös monessa muussa ratkaisussa sitten. Mutta sitten tämä iäkkäiden palveluprosessi on meillä hyvin keskeinen myös, mitä viedään eteenpäin. Eli tarvitaan tämmöinen asiakaslähtöinen näkökulma, ja sillä lailla meillä on tuommoinen asiakasvastaava malli tulossa juuri tänne käyttöön, eli että asiakas ei jäisi sitten silloin, kun tarvitaan paljon palvelua, niin niiden palvelujen väliin, ja sitten kun tarvitaan muuttaa eri palveluista toiseen, niin se sama asiakasvastaava kulkee siinä rinnalla koko ajan. Ja se on niin kuin tavoitteena tässä meidän toiminnassa yksi keskeinen osa. Ja tähän on hiukan koottu sitten ihan tätä iäkkäiden palvelukokonaisuutta, eli nämä kivijalan muodostaa sitten nämä tämmöiset hyvinvoinnin, terveyden edistämisen ja turvallisuuden asiat, joihin liittyy myös sillä lailla tämä ennaltaehkäisy ja muut asiat. Sitten sote-keskus, jota samalla tässä kehitetään myös ohjelmassa eteenpäin, niin haetaan sieltä sellaisia mallia, että ne olisi tosiaan tukisivat sitä ikäihmisten olemista ja niissä tilanteissa apua, kun sitä tarvitaan. Tulee niitä sairauksia ja sitten tarvitaan myös semmoista moniammatillista lähestymistapaa. Ja tässä on koottu, että on erilaista palveluvalikkoa sitten koko sen tarpeen ajalta ja tätä ja asiakasvastaava mallia ja palveluneuvonnan ja ohjauksen osalta viedään eteenpäin, että se ei näyttäytyisi viidakolta, vaan semmoiselta ohjattavalta kokonaisuudelta. No sitten meillä on menossa, mitä Sari tuohon jo aiemmin on viitannut, ihan tämmöinen kaatumisen ehkäisyprojekti Pysytään pystyssä yhdessä, joka on hyvin tärkeä osa tätä kaatumisasiaa, että pystyttäisiin välttämään kaatumisia ja tukemaan sitä toimintakykyä eri tavoin. Ja Etelä-Karjalassa tämä kaatuminen on otettu sen vuoksi erityisesti nyt tähän seurantaan, koska on nähty, että meillä on näitä kaatumisia enemmän kuin keskimäärin. Ne ovat lisääntyneet tässä todennäköisesti koronan seurauksena ja muuten on tullut tätä toimintakyvyn laskua ja tarvitaan sitten sitä tukea siihen eri tavoin. Et siinä on nousua tosiaan noin 10% verran vuoteen 2020 verrattuna 2022. No tämän hankkeen tavoitteena on tosiaan tämä oman vastuun tiedon lisääminen, niitä toimenpiteitä yhdessä mietitään, millä voitaisiin puuttua tähän asiaan, miten saataisiin vähennettyä sitä inhimillistä kärsimystä, ei vain kustannuksia, vaan kärsimyksiä, mitä siitä tulee, ja tuettua sitä elämänlaatua siellä yksiköissä. Ja että ne murtumat vähenisi. Tämän viesti on sillä lailla, että meillä on paljon toimijoita tässä tarvitaan. Tämä ei ole yhden niin kuin organisaation ja yhden ihmisen ratkaistavassa, vaan tarvitaan sitä yhteistyötä, paljon eri toimijoita, että saadaan sitten tehtyä yhdessä tätä asiaa. Ja se viestintä eri kanavissa on vielä erityisen tärkeää. Ja siinä on erittäin hyvää työtä jo tehty ja jatketaan samaa mallia eteenpäin.
Tässä oikeastaan oli nämä minun terveiseni tällä iltapäivällä ja kiitos kaikille osallistujille ja ihan niin kuin tämän viikon teema on, että yhdessä luontoon, se on joka iän oikeus ja olemme tosiaan kaikki kovasti halukkaita liikkumaan luonnossa ja hankkimaan sieltä sitä kaikkia, rikastuttamaan sitä meidän omaa elämää sen luonnon avulla. Kiitos kaikille. Kiitos paljon Merja ja tähän kaatumisen ehkäisyyn ja pystyssä pysymiseen liittyen, niin siellä tietokoneen ääressä kun olet, niin käyhän tutustumassa Exoten uusien verkkosivujen turvallisuuden edistäminen -osioon. Sinne on koottu ajantasaista tietoa pystyssä pysymiseen liittyen, ajantasaista tutkimustietoa myös. Ja tieto on sinulle, se on kansalaisille, se on ammattilaisille ja se on meidän sidosryhmätoimijoille. Minä haluan kiittää sinua, joka olet ollut tässä meidän webinaarin kuulijana ja kuuntelijana siellä osallistumassa tähän iltapäivään. Haluan kiittää myös teitä meidän asiantuntijat, Päiviä ja Katjaa siellä ruudun takana ja Sally taitaa olla siellä myös tällä hetkellä. Täällä auditoriossa on paikalla Vesa, Merja ja Tuija. Kiitos teille asiantuntijuudestanne. Samoin on hyvä kiittää vielä toisenkin kerran meidän moderoijiamme. Eli kiitos Jere, kiitos Eeli, kiitos Joel, kiitos Mika, Mikat ja kiitos Satu. Vaikka meidän webinaarimme päättyy, niin yhteistä työtä ikääntyneiden hyvinvoinnin, toimintakyvyn ja arvostamisen eteen tarvitaan. Ja eilen Vanhustyön keskusliitto on käynnistänyt kansalaisliikkeen, jonka nimi on Tehdään iästä numero. Tämän kansalaisliikkeen tavoitteena on muun muassa vahvistaa myönteisiä ikäasenteita meidän yhteiskunnassa ja lisätä ikääntymiseen liittyvää positiivista viestintää. Olemme tässä kuulleet ja olen itsekin sanonut, että tässä yhteiskunnassa ja tässä ajassa me tarvitsemme lisää ikääntyneitä arvostavaa puhetta, ikääntyneitä arvostavia tekoja. Ja siihen minä haluaisin kutsua mukaan myös sinut, joka olet siellä kuulijana tällä hetkellä. Ja nyt minä pyytäisinkin tähän minun taakse. Eli tällä hetkellä tämän Ikäakatemia-webinaarin päätteeksi me haluamme avata täällä Etelä-Karjalassa meidän hyvinvointialueen johtaja Sally Leskisen sanoin, nyt Karjalasta kajahtaa. Haluamme avata tämän Tehdään iästä numero -kansanliikkeen täällä Etelä-Karjalassa. Ja kutsumme sinut mukaan. Tervetuloa. Ja lisää tietoa tästä liikkeestä sinä saat sieltä chat-kenttään äsken kirjaantuneista linkeistä. Tehdään iästä nyt numero. Ja samoin sinne chat-kenttään on ilmestynyt palautelinkki tästä webinaaristamme. Kiitos, jos sinun on mahdollisuus käyttää hetkinen aikaa ja antaa meille palautetta. Haluamme oppia ja haluamme kuulla, mitä kehittämisehdotuksia tai millaista palautetta sinä haluat meille antaa. Webinaarin tallenne julkaistaan viikon kuluttua keskiviikkona Saimaan ammattiopiston YouTube-kanavalla. Sinun on mahdollisuus vielä uudestaan sitten osallistua tai kertoa ihmisille, että webinaarin tallenne on katsottavissa uudelleen niille, jotka eivät tänään tähän yhteiseen hetkeen päässeet. Oikein hyvää Vanhusten viikon jatkoa, hyvää päivän jatkoa sinulle. Ja tehdään iästä nyt numero. Hei hei!